Tervetuloa kaikille myös minun puolesta. Eli tosiaan Janne Mankki on minun nimi ja edustan Suomen Pakuri Oy:tä, yritystä tuolta Valkealasta. Ja tosiaan nyt tämä alkuilta olisi tänään tarkoitus tutustua vähän tarkemmin arvosieniin ja muuhun tällaiseen siihen liittyvään asiaan. Tosiaan koitetaan sellainen tiivis presentaatio pitää, en ole kellottanut, mutta että kokemus on, että noin tunnista varmaan tunti varttiin menee tuossa, kun käydään asioita läpi. Koitan lukea tuota chattia tuossa samalla sitten, että heitellä välistäkin voi heittää kysymyksiä siitä, ja sitten reippaasti meille on jätetty aikaa sitten sinne loppuun, voidaan ihan niin kuin mikrofonien välitykselläkin sitten keskustella vielä teitä askarruttavista aiheista, liittyy se sitten tähän kysymykseen tai tähän esitykseen tai ei. Ja runkoa vähän, mitä tässä esityksessä oli tarkoitus käydä läpi, kerron alussa lyhyesti meistä, eli Suomen Pakurista. Sitten mennään siihen ehkä tunnetuimpaan arvosieneen, mitä Suomessa nyt viljellään, minkä kanssa me ollaan tehty paljon töitä, eli pakuriin. Ja sitten käydään sen viljelyä läpi. Sitten käydään myös muita sieniä läpi, arvosieniä sekä uusia viljelytapoja, uusia innovaatioita, mitä meiltä on tulossa tai tullut markkinoille. Eli varmasti jokaiselle teille niin jotain uutta tästä tulee, että vaikka nyt jo viljelisi esimerkiksi pakuria ja tietäisi hyvin asiasta, niin uusia juttuja varmasti tänään alkuillasta niin tulee tässä jokaiselle. Ja totta kai pyritään nyt käymään ihan A:sta Ö:hön, eli myös sellaisille, jotka ei vielä ole ollenkaan asiaan perehtynyt, niin pääsee hyvin, hyvin asiasta jyvälle. Mutta lähdetään kahlaamaan asiaa läpi, eli ihan ensimmäisenä meistä, eli Suomen Pakurista pikkasen. Tosiaan meidän yritys on perustettu 2015 joulukuussa, ja meidän tehtävänä oli silloin ei enempää eikä vähempää kuin luoda pakurin viljelystä uusi tuotantomuoto suomalaisille metsänomistajille. Ja voi ehkä pikkasen niin kuin hartioita kohauttaa siitä, tai ei kohauttaa, vaan niin kuin ryhtiä vetää paremmaksi siinä, että aika hyvin tässä ollaan kyllä onnistuttu jo. Eli kyllä pakurin viljely tunnetaan aika hyvin tällä hetkellä Suomessa. Täytyy muistaa, että me lähdettiin ihan nollasta. Että meidän tutkijat on kehittänyt koko pakuriviljelyn, eli silloin kun me aloitettiin, niin koko asiasta ei vielä kukaan tiennyt, että hyvä, että ties pakurista, mutta että ties, siitä ei tiennyt, että sitä voi viljellä. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa jo, että pelkästään meillä on noin 300 sopimusviljelijää, pakuriviljelijää, ja alalle on tullut paljon muutakin yritystoimintaa, on tullut muita näitä ympien valmistajia, on tullut tosiaan niitä viljelijöitä sitten myös heille lisää, on tullut tällaisia yrityksiä, jotka käsittelee jatkojalostaa pakuria, tekee siitä erilaisia tuotteita joko sitten teollisuudelle tai loppukuluttajille saakka, vie sitä ulkomaille. Eli nyt voi sanoa jo, että kyllä pakuriviljelystä tuli uusi tuotantomuoto metsänomistajille. Ja nyt sitten, kun tässä on päästy alkuun, niin toki ei jäädä laakereille makaamaan. Tietysti meidän täytyy varautua koko ajan siihen, kun ne sadot valmistuu ja sitä valmistella, mutta sitten me ollaan tuotu myös monia muita juttuja, muun muassa lakkakäävän viljelyä markkinoille, ja nyt tänä iltana kerrotaan muutama uusi juttu taas, että mitä kaikkea sieltä on tulossa. Eli voi sanoa jo tässä kohtaa, että kysyntää on niin sanotusti ollut, ja todella hedelmällisiä keskusteluja ollaan metsänomistajien kanssa käyty kyllä tässä vuosien varrella, että kuinka ne silmät on avautunut siitä, että siellä metsästä niin voi saada muutakin tuottoa kuin pelkästään se, että miettisi sitä, että myydäänkö se nyt UPM:lle vai Stora Ensolle ne tukkipuut, vaan sieltä voi tienata muutenkin sieltä metsästä, ja sitten totta kai tähän liittyy monta muutakin asiaa, sitten on nostanut sitten onhan näitä muitakin kuin arvosieniä, että on erilaisia juttuja, mitä metsästä pystyy muutakin, mutta tänä iltana keskitytään nyt näihin arvosieniin sitten. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin
2015 on tämä meidän yritys perustettu, mutta pakurin viljelyn kanssa me on tietysti toimittu jo aikaisemmin. Eli me toimitaan yhteistyössä Itä-Suomen yliopiston kanssa aika tiiviisti. Meillä on labrat tuolla Joensuussa, kaksi kappaletta, ja tehdään heidän kanssa yhteistyötä, heidän tutkijoiden kanssa yhteistyötä, ja pakurin viljely on kehitetty heidän kanssa jo vuodesta 2013 lähtien. Ja moni on netistä varmaankin tai jostain huomannut tällaisen raharääseikköhankkeen, mikä on Luonnonvarakeskuksen kanssa yhteistyössä tehty hanke, jossa sitten testattiin ihan tätä, että kuinka tämä pakurin viljely toimii. Ja ne on tehty tosiaan yhteistyössä meidän kanssa, eli meidän tutkijoiden tekemillä ympeillä. Ja niin voi käytännössä sanoa, että me ollaan ne ensimmäiset maailmassa, tämä meidän tutkijat, jotka on kehittänyt sen pakurin viljelyn. Kun tämä raharääseikköhanke valmistui, eli pystyttiin tieteellisesti todistamaan, että tämä meidän menetelmä toimii, niin silloin me perustettiin tämä Suomen Pakuri Oy. Eli meidän tehtävänähän on nyt tässä ketjussa, sitten meillä, tähän liittyy muitakin yrityksiä sitten tähän ketjuun, mutta että meidän, eli Suomen Pakurin tehtävänä oli sitten tarjota näitä pakuriymppejä metsänomistajille, kertoa, välittää sitä tietoa, informaatiota, myydä myös istutuspalvelua tarvittaessa ja sitten ostaa se valmistuva pakuri metsänomistajilta ja jatkojalostaa se sellaiseen muotoon, missä teollisuus sitä tarvitsee, esimerkiksi elintarvike- tai lääketeollisuus. Meillä on yhteistyökumppani, tai oma yritys, joka tekee nämä ympit, eli ne ei ole Suomen Pakuri Oy nimen alla, mutta että kumminkin samassa ketjussa ainoastaan meille tehdään nämä ympit. Ja sitten taas meillä on yhteistyökumppanit taas siellä ketjun toisessa päässä, jotka tekee sitten tätä jatkojalostuspuolta, esimerkiksi tekee pakuriteeksi tai tiivisteeksi tai mihin nyt eri muotoihin sitten sitä halutaan tehdä. Eli meillä on selkeä oma lokerikko, mistä me aloitetaan ja mihin saakka me tehdään. Ja kuten sanoin, meillä on noin 300 sopimusviljelijää tällä hetkellä, jotka viljelee joko pakuria tai lakkakääpää. Ja aivan eteläisimmästä Suomesta niin ylös pohjoiseen, kun vaan koivuja kasvaa, niin näitä löytyy. Eli me toimitaan meillä, tosiaan tämä meidän pääpaikka on Valkealassa Kouvolan kupeessa, ja toimitaan ihan ympäri Suomen, että käytetään sitten nämä meidän istutusryhmät, niin ajelee siellä täällä. Toki meillä on jo nyt sopimusistuttajiakin myös tällaisia istutusryhmiä eri puolilla Suomea, ettei tarvitse aina lähteä ajamaan sitten ihan toisen laitaan meidän sieltä. Ja kuten sanoin tuossa aikaisemmin, niin meillä on meidän ympit ja tämä menetelmä, niin sen on Luonnonvarakeskus yhdessä Itä-Suomen yliopiston kanssa testannut toimivaksi. Siitä ne tiedot löytyy siitä raharääseikköhankkeesta. Ja nyt sieltähän Luke teki jo tuossa jonkun aikaa takaperin seurantatutkimuksenkin, eli mitä sieltä koetiloilla näyttää sitten 5 vuotta istutuksesta. Eli sellainenkin tutkimus jo löytyy. Ja käytännössä niin kuin tiivistettynä, mitä se tutkimus näyttää, että menetelmä on hyvin toimiva, itävyysprosentti on karvan auki 80, eli käytännössä 4/5 itää tällä hetkellä. Ja se, mikä siinä eniten on tässä kohtaa näitä tutkimuksissa nyt ehkä ollut muuttujana tai muuttunut siitä alkuperäisestä, että se aika, mikä menee siitä, kun pakuri ympätään ja istutetaan puuhun, niin kuinka kauan siitä kestää ennen kuin ensimmäiset sadot on korjattavissa, niin se on sellainen, missä kaikki tutkijat oikeastaan oli liian optimistisia silloin alussa. Puhuttiin, että jopa 5 vuodessa voisi olla optimiolosuhteessa, että ensimmäiset sadot olisi kerättävissä, niin kyllä se totuus on siellä noin 10 vuodessa, riippuen muun muassa kasvukausien pituudesta ja sen puun sitten elinvoimaisuudesta, että se on sellainen, missä on, ei nyt ole väärin sanoa, että on otettu takapakkia, mutta kumminkin, että se on niin kuin näistä alkuperäisistä, mitä on ajateltu, niin mikä on eniten muuttunut tekijä ollut tässä, eli ne sadot kestää pikkasen kauemman aikaa tulla kuin mitä silloin ihan alussa oli ajateltu. Ja tosiaan me toimitaan niin, että meillä on tuo koko tuotantoketju tarjota metsänomistajalle, eli
miten metsänomistaja itse haluaa sitten, että jos haluaa niin sanotusti olla vaan sohvalla, niin me hoidetaan kaikki aasta ööhön, ei tarvitse muuta kuin meille osoittaa paikka, että mihin sen viljelmän haluaa, ja me hoidetaan kaikki tosiaan ihan sen sadon kerjuusta ja sitten sen sadon ostosta eteenpäin. Tai sitten niin, että jos metsänomistaja haluaa itse puuhastella siellä metsässä, niin meiltä tulee vaan ne ympit ja ohjeet ja metsänomistaja voi tehdä itse sitten. Tai jotain siltä väliltä, jos tarvii apua sitten vaikka viennissä tai jatkojalostuksessa tai muussa, niin me voidaan tehdä sitten se osa-alue sieltä. Eli jokaisen viljelijän kanssa tehdään aina sopimus, yksityiskohtainen sopimus sitten, että mitkä asiat on meidän vastuulla ja mitkä on metsänomistajan vastuulla, ja ne tehdään, räätälöidään aina tapauskohtaisesti. Ja se, mikä meillä on ollut alusta saakka kanssa ohjenuorana, se, että on sitten kyse pakurista tai mistä tahansa muusta, niin me halutaan olla se, joka takaa niille meidän sopimusviljelijöille sen parhaan tuoton. Me ei ole välttämättä olla niin kuin, tai ei ollakaan enää se ainut toimija alalla. Me ollaan se ensimmäinen, se me tullaan olemaan aina, eli meillä on se paras tietotaito siellä, siitä me on pidetty kiinni, ja me tuodaan uusia menetelmiä, uusia tuotteita ensimmäisenä markkinoille, mutta toisaalta me halutaan myös tarjota se paras sitten tuotto, eli me pidetään huoli siitä, että meidän ympit itää parhaiten ja niistä tulee parhaat sadot ja että me maksetaan paras hinta sitten sitä valmistuvasta pakurista. Mutta myöskään me ei haluta sitoa mitenkään sitä metsänomistajaa, että olisi jotenkin jumissa meidän kanssa, vaan tarjotaan meidän metsänomistajille hyvin vapaat kädet tehdä sitä hänen omalla haluamallaan tavalla. Mutta tässä nyt lyhyt esittely tosiaan meistä yrityksenä, ja sitten lähdetään käymään tarkemmin läpi näitä eri sieniä ja menetelmiä ja muuta. Ja totta kai aloitetaan siitä pakurista, mistä eniten on puhuttu ja eniten tunnetaan. Ja siihen oikeastaan hyvä niin kuin lähtölaukaus olisi käydä tuossa jokunen vuosi jo sitten, niin Ylen Aamu-TV teki pakurinviljelystä ja meistä jutun. Ja voitaisiin katsoa muutaman minuutin video siitä. Eli tässä videossa on varmasti tuttuja juttuja kaikille, mutta tässä näette pienen vilauksen myös sieltä meidän, tämä on kuvattu siellä meidän labroissa, sekä sitten meidän tutkijoita on haastateltu, meidän proffa on haastateltu siinä, eli pääsee vähän nyt jyvälle tästä asiasta, että mitä tuohon pakurinviljelyyn liittyy. Mutta tässä käydään nyt oikeastaan käytännössä vain pakurinviljelyä läpi, mutta lähdetään tällä liikenteeseen. Eli noin 5 minuutin video katsotaan alkuun ja sitten jatketaan eteenpäin. Kaksi luonto lähellä tutustuttaa meidät. Pakurikäävän tuotanto. Suomessa on kehitetty ainutlaatuinen menetelmä, jolla tätä kallista pakuria saadaan viljeltyä tuottavasti. Itä-Suomen yliopistossa kehitetään metsien tuholaisista lahottajasienistä rahaa tuottavia aarteita. Me on kehitelty tämmöisiä uusia arvoketjuja, mietitty näille käyttömuotoja näille lahottajasienillekin. Ja tässä nyt on yksi tämä pakuri, jolle nyt on rakennettu ihan kokonaan uutta arvoketjua sitten. Eli saataisiin tämmöinen entinen metsätuholainen niin varsinaiseen hyötykäyttöön. Ja niinhän se nyt näyttää tästä pikkuhiljaa nousevankin. Pakurikääpä on koivun tauti, joka tuottaa ihmiselle erittäin terveellistä superruokaa, pakurikääpää. Mutta jostain syystä, vaikka tämä asia on tunnettu tuhansia vuosia, muun muassa kiinalaiset ovat tienneet tämän, tuota ei ole päästy tuottamaan teollisesti. Ja Suomessa on ensimmäisenä maailmassa kehitetty konsti, jolla pakurikäävän voi istuttaa koivuihin. Eli nyt me kaikki, joilla on koivikoita, ja melkein kaikilla suomalaisilla on, voimme laittaa oman koivikkomme tuottamaan. Siinä voi sitten istua koivikossa ja katsoa, kun raha kasvaa puussa. Siinä se kasvaa. On viljelyä muuallakin kehitelty, mutta Itä-Suomen yliopistossa kehitetty menetelmä lienee ainoa, joka takaa riittävän tuotantovauhdin teollisuuden tarpeisiin.
No, itse asiassa Etelä-Koreassa oli pieni projekti käynyt, hyvin samantyyppinen kuin meillä. Me saatiin dokumentaatio, että heillä oli tämä niin kuin samantyyppinen ympäysvaihe onnistunut. Mutta sen jälkeen niin tiedon kulku on käytännössä katkennut, että en tiedä mikä on niin kuin Etelä-Koreassa tilanne. Mutta pakurihan tosiaan se liikkuu, että lähdetään Pohjoismaista Venäjän yli, Etelä-Pohjois-Korea, Japani, Kiina. Ihan yleinen laji ollut aikanaan. Kiinassa pakuria on käytetty sen verran paljon, että kiinalainen pakuri tietysti myöskin liittyy tuohon noiden eukaviljelmien määrän lisääntymiseen, niin siellä hyvät pakurin kasvuolosuhteet on vähentynyt jonkun verran. Ja Japanista on pakuri hävinnyt käytännössä kokonaan tämän ylimääräisen käytön takia. Pakurikantoja on kerätty eri puolilta Suomea, joten jokaiselle alueelle voidaan tuottaa siellä jo menestynyttä sientä. Sienirihmastoja kasvatetaan laboratoriooloissa, niitä ruokitaan mallaksella. Tauti istutetaan puisiin istukkaisiin ja tautipalikka porataan puun sisään. Jokainen koivikon omistaja voi tilata paketin ja porata metsäänsä tuottoisan taudin. Me ollaan ensimmäisenä maailmassa keksitty pakurin viljely ja Suomi on ainut maa, missä maailmassa tällä hetkellä pakuria viljellään. Ja sitten kun ne viljelmät ajastaan valmistuu, niin sitten saadaan niin kuin volyymi sellaiselle tasolle, että sitä pystytään tuottamaan ja viemään Suomesta. Et nythän Suomesta ei hirveästi sitä ole viety, koska se riittää just meidän omiksi pitimiksi. Tutkimuksen oli ratkaistava, miten saada tauti tarttumaan riittävän tehokkaasti ja varmasti, jotta tuotantomäärä voi vastata teollisen tuotannon tarpeeseen. Kun puu on lopulta kuollut lahoonsa, sille voi edelleen löytyä arvo arvaamaton. Tutkimustyö jatkuu. Tässä on tietysti mielenkiintoisia tämmöisiä mahdollisuuksia myös käyttää tätä tämmöisenä harvennustyökaluna. Eli voidaan tietty määrä esimerkiksi koivikkoon istuttaa ja se lahottaa sitten sitä ja tuottaa tätä pakuria. Ja sitten ne voidaan kaataa pois ja sinne jää sitten metsä taas kasvamaan, että ei nyt aina vaan sitä halvinta käyttömahdollisuutta sillekään harvennuspuulle vaan löydy. Sitten me on tutkittu myös tämän lahopuun, mikä tähän nyt jää, tämä laho sitten, niin sen hyödyntämistä ja siinä näyttääkin avautuvan myös monia kiinnostavia mahdollisuuksia, joita nyt en tässä vielä sen enemmälti avaa. Joskus pakuri voi vallata koivikon ihan luonnostaan. Syytähän voi olla useita, että täällä voi hyvin olla erittäin tehokas sienikanta. Täällä voi olla puissa erilaisia viottumia. Tässä esimerkiksi tässä lähistöllä on lampaat laiduntanut paljon, eli tässä saattaa olla ihan lampaiden aiheuttamaa puurunkojen viotusta, missä se sieni saattaa levitä. Tai sitten täällä voi olla tää pienellä alueella useampi pakurikanta niin sanotusti, eli erityyppistä pakuririhmasta, jotka on sitten eri puita pystynyt tartuttamaan, mutta tässä on tosiaan ehkä puolen hehtaarin alueella niin noin 40 rungossa näkyy pakuria, eli tämä on aika poikkeuksellisen hieno pakurikohde. On syytä muistaa, että arvokas pakuri ei kuulu jokamiehen oikeuksiin, joten sitä ei missään tapauksessa saa kerätä edes maistiaisiksi ilman maanomistajan lupaa. No niin. Eli tuossa vähän elävää kuvaa ja tuossa tosiaan tuo koivikko, missä niin siinä oli Valkealasta sieltä meidän koetilalta ja kuvattu. Ja siellä nyt tietysti toi oli 2019 muistaakseni toi tehty. Eli nyt jos tulee käymään sitten siellä meidän koetilalla, nyt siellä kasvaa vähän enemmän niitä pakureita puussa kuin mitä tuossa noin. Nyt tässä kohtaa jo muistan sanoa, niin aina jos on mielenkiintoista tulla katsomaan, niin meillä on ihan tarkoitukseen tehty tällainen koetila tuonne Valkealaan, missä pystyy sitten helposti tulla katsomaan. Siellä on eri-ikäisiä viljelmiä sit siitä, että miltä näyttää aina missäkin vaiheessa siellä pakuriviljelmällä. Mutta tosiaan sitä itse pakurista nyt, eli niin kuin tuossa videollakin näkyy, niin se pakurihan on sellainen musta mötikkä, mikä koivunkupeessa tai enimmäkseen koivunkupeessa elää. Ja pakurin erottaa muista käävistä ja muista sienistä oikeastaan siinä, että se on tällainen röpelöpintainen ja hiilimäinen musta ulkokuori. Ja sitten siinä on sisältä, jos sen kolhaisee auki, niin se on sellainen ruskea, vähän korkkimainen sisältä.
Ja kaikki, mitä tuossa koivun ulkopuolella kasvaa, niin on sitä niin sanottua kallista hyvää tavaraa. Eli se, kun irrotetaan puusta, niin sitä napataan tuo koivun ulkopuolella oleva osa irti ja palastellaan ja kuivataan sitten hyvin. Ja koivuhan kerää tuohon, se itse pakurisieni on siellä koivun sisällä, kasvaa siellä, mutta sitten se koivu kasvattaa tällaisen kasvaimen siihen sitten tästä pakurisienen, kun se on sairastunut siihen pakurisieneen, niin tähän kasvaimeen keräytyy oikeasti ne hyvät aineet, mitä se koivu kerää ympäristöstään. Se on todella vahva antioksidantti. Puhutaan superfoodista, kun pakurisienestä puhutaan. Siellä on myös samoja lääkeaineita kuin, tai aineita, kun esimerkiksi syöpälääkkeissä on. Suomessahan ei saa sanoa, että se parantaa yhtään mitään, mutta esimerkiksi sitten tuolla Aasiassa, Venäjällä, niin sitä myydään ihan apteekissa lääkärin määräämänä muun muassa syöpälääkkeenä. Ja mitä siitä nyt sitten tehdään tuosta pakurikäävästä? Jotkut jauhaa, palastelee, pistää sitä sellaisenaan, vaikka esimerkiksi kahvin purujen sekaan tai muuta, tai puuron sekaan. Yleisesti tehdään teetä siitä, eli uutetaan niitä aineita irti sieltä joko vesiuutolla tai alkoholiuutolla tai sitten molemmilla. Eli kaikki vesiuutossa irtoaa siitä eri aineet kuin sitten taas alkoholiuutossa. Eli jos haluaa mahdollisimman hyvän tehon siitä ja kotikonsteen tekee, niin se kannattaa ensin uuttaa vedessä niitä palasia sekä sitten kuuttaa alkoholissa ja sen jälkeen ne uutteet sitten yhdistää, niin silloin saa sen kaikki mahdolliset hyvät aineet sieltä talteen. No metsänomistajan kannaltahan tietysti tärkeintä on siinä se, että se on todella kallista tavaraa ja sille on kova kysyntä. Ja tuolta Prisma-hyllyltä, jos lähtee ostamaan, niin hyvin äkkiä kilohinta saattaa olla 200 euroa kilo siellä, ja sille ei ole vielä tehty mitään muuta kuin jauhettu vasta pieniksi se pakuri sieltä. Tällä hetkellä tukkuostohinta on välillä 30-40 euroa kilo. Me ostetaan hintaan 40 kiloa, eli se tarkoittaa sitä, että sille ei ole silloin tehty mitään muuta kuin palasteltu ja kuivattu se vasta siinä. Ja sitten heti, jos sitä lähdetään jatkojalostamaan sitten eteenpäin, tehdään hienoksi jauheeksi tai uutetaan tai muuta, niin silloinhan se käytännössä näissä uutoissakin niin räjähtää käsin. Et esimerkiksi nyt, jos vaan ajatellaan tällaista vesiuuttoista teetä, niin jos on sellaisia pieniä 2-2,5 desin purkkeja, niin yhdestä kilosta pakuria, niin tulee 1000 purkkia sellaista teetä, eli siinä sitten se kilohinta nousee todella kovaa vauhtia, kun sitä vähänkin jatkojalostetaan. Joka maanosassa pakuria käytetään, meiltä ainakin on lähtenyt ihan jokaiseen maanosaan Australia myöten, mihin ollaan lähetetty pakuria. Kaikkein kauiten sitä varmasti on ollut tuolla Aasiassa, Venäjällä, siellä se on luontaista, siellä ollut pitkään suurimmat taas markkinat, mitkä kasvaa tällä hetkellä, niin on Keski-Eurooppa ja Amerikka. Eli siellä niissä, niin meiltä ainakin niin suurin osa pakurista menee nyt tällä hetkellä Keski-Eurooppaan ja Amerikkaan. Eli siellä on huomaa niin kuin suurimman kasvun. Ja ehkä myös yksi asia, mikä siellä nyt sitten on, että maailman suurin tuottajamaa ylivoimaisesti on Venäjä, mistä sitä pakuria on tullut maailmanmarkkinoille. Ja Venäjällähän sitä ei viljellä, vaan niin kuin ei muuallakaan viljellä, kun tämä on meidän kehittämä juttu. Niin Venäjällä siellä reppuselässä ne kerääjät menee Siperian koivikoissa ja sitä kerää sieltä. Ja sitten siinähän on tietysti se, että sitä kun tarpeeksi kerää, niin aina joutuu menee syvemmälle ja syvemmälle sinne koivikkoon, että sitä saa. Eli se on vaikeampi saada sieltä. Ja suomalainen pakuri verrattuna Venäjään on sitten taas se, että meillä on pikkasen parempi maine. Meillä on maailman puhtain luonto, maailman puhtain pohjavesi. Meillä on monia juttuja, millä me pystytään niin kuin markkinoinnillisesti hyödyntämään. Se plus sitten tietysti suomalainen rehellisyys. Eli jos meiltä ostaa pakuria, niin sen tietää, että se on silloin pakuria, kun suomalaiselta sen ostaa. Jos se Venäjältä ostaa, niin se saattaa välillä olla jotain muutakin kuin pakuria. Ja sitten tietysti tämä nykymaailmantilannehan tekee sen, että varmasti sen huomaa nyt jo, sen takia
niin kuin kysyntä on meillä kasvanut kaikkein eniten siellä Keski-Euroopassa just ja Amerikassa, koska nyt sieltä ei hirveästi Venäjältä enää sinne sitten Keski-Eurooppaan ja Amerikkaan pakuria tällä hetkellä kulje. Aasian suuntaan jonkun verran edelleenkin kulkee, mutta että näiltä käsin niin maailmanmarkkinat on miljardiluokkaa jo pelkästään pakurissa ja lääkinnälliset sienet, kaikki jos lasketaan mukaan, lakkakäivät sun muut, niin se on paljon isompi vielä. Ja kaikki ennusteet näyttää, että markkinat kasvaa hurjaa vauhtia koko ajan. Eli niiltä käsin niin ajateltuna niin tällaista riskiä ei enää, että on realistista, että markkinat ylikyllästyisi. Eli nyt kun meiltä näitä viljelmiä, kun oli puhetta, että meillä on 300 viljelijää, nämä viljelmät kun valmistuu, niin enää uhkana sitä, että markkinat niin sanotusti sulaisi alta, etteikö niille tavaralle olisi kysyntää. Päinvastoin edelleenkin niin kuin tämä, mitä meillä tällä hetkellä on kerätty Suomen luonnosta, niin se aika hyvin osuu yhteen sen kanssa, mitä Suomen markkinoilla menee, jolloin vasta me päästään kunnolla tarjoamaan ulkomaille sitten isoissa erissä tavaraa sitten, kun nämä viljelmät valmistuu. Eli niiltä osin huoli pois, että ei tarvitse miettiä. Meillähän tietysti sitten tässä meidän sopimusviljelijöille tulee se jo kirjallinen lupaus siitä, että me tullaan nostamaan se viljelmältänne niin kuin valmistuva pakuri, jolloin ei tarvitse sitäkään miettiä, että saanko mieltä nyt kaupaksi vai enkö saa, vaan se on meidän huoli sitten siinä kohtaa. Ja tässä kohtaa nyt täytyy muistuttaa myös se, että sopimus ei mitenkään sido teitä, eli sitten jos haluaakin itse sitä satoa nyt sitten vaikka itse jatkojalostaa tai viedä ulkomaille tai tehdä siitä tuotteet kotimaan markkinoille, niin se on mahdollista edelleenkin. Ei ole mitään sanktiomaksuja tai kieltoja siinä. Eli me tarjotaan se tuki ja turva, mutta se ei sido teitä mihinkään. Eli voitte itsekin sitä sitten myydä eteenpäin tarvittaessa. Tällä hetkellä ei ole mitään kaksihintajärjestelmää, että onko se sato luomua vai ei. Mutta se huomaa ihan selkeästi, että eri markkinoilla on erilainen mentaliteetti tällä hetkellä. Että Keski-Euroopassa niin useimmista maista kyllä kysytään koko ajan, että onko tämä luomua vai ei, mutta sitten on taas moni muu markkina vielä tällä hetkellä, sillä ei ole merkitystä. Mutta ilman muuta suositellaan, että se oma metsä kannattaisi hakea luomulle, että sitten kun ne sadot valmistuu, niin sitten se olisi luomua se valmistuva pakuri. Eli veikkaisin, että jos tässä nyt otetaan se 10 vuotta eteenpäin, milloin ne sadot valmistuisi sitten, niin silloin on olemassa jo varmastikin kaksihintajärjestelmä. Eli toisin sanoen sillä luomulla saisi paremman kilohinnan. Luomulle hakeminenhän on suht yksinkertaista. Netistä löytyy ohjeet siihen. Ja oikeastaan nyt, jos oikein rautalangasta väännetään, niin esteenä sille, että metsä ei voisi luomulle mennä, olisi se, että siihen olisi viimeisen 3 vuoden aikana kemiallista lannoitusta tehty sinne. Joten melkein kaikki metsät silloin luomulle kyllä onnistuu laittaa. Sitä ei tarvitse olla laitettu luomulle vielä siinä vaiheessa, kun viljelmän perustaa. Se riittää, kun se on laitettu luomulle ennen sadonkorjuuta. Ja nyt kun ilmoitetaan metsäalueen luomulle, niin sittenhän siihen liittyy sitten tällaisia tarkastusmaksuja, mitä joutuu vuosittain maksamaan siitä, niin jos ei sillä muuta käyttöä nyt sillä luomulla tai hyötyä ole, niin näin suosittelen, että ei kannata nyt vielä hakea sitä luomulle, vaan hakea sen sitten vähän ennen kuin sadot valmistuu, niin silloin ei tarvitse niin sanotusti turhasta maksaa niin kuin vielä niitä vuosimaksuja sitten sieltä. Eli riittää, kun se on vähän ennen kuin sato korjataan, niin haettu luomulle. Sitten se viljely. Eli nythän tosiaan se perinteinen tapa on ollut, että sitä on kerätty metsästä, omasta metsästä tai metsän maanomistajan luvalla. Ja jotkut jopa ilman maanomistajan lupaa, mutta se on sitten rikos. Mutta nyt tämän viljelymenetelmän avulla niin pystytään käytännössä koivu kuin koivu saamaan kasvamaan sitä pakuria. Ja jos aloitetaan siitä, että minkälaiset alueet siihen nyt sitten käy, että käykö se minun koivikko nyt siihen, niin kaikki koivulajit käy, kaikki maapohjat käy, kaikki ilmansuunnat
käy. Ne koivut voi olla kuinka känkkäriä tai lähekkäin tahansa. Ne voi olla rinteessä, ne voi olla rääseikössä, ne voi olla ojan piantareita. Eli pystytään ottamaan käyttöön tai hyödyntämään ne alueet, missä, mitkä muuten olisi ehkä sillä perinteisellä metsänkasvatuksella niin huonompi tuottoisia, niin ne pystytään hyödyntämään tässä. Sellaisia oikeastaan, mitä rajaavia tekijöitä siinä on, että se koivun tarvitsisi olla halkasijaltaan vähintään noin 10 senttiä, eli tällainen ensiharvennuskoivu käy jo siihen tarkoitukseen. Siihen laitetaan sitten vaan vähemmän niitä ymppejä. Eli ensiharvennuskoivu, 10 senttiä halkasijaan, siihen laitetaan 2 ymppiä. Sitten jos se on vähän isompi, niin sinne voidaan laittaa jo 3-4 ymppiä. Jos ollaan noin 15 senttiä halkasijalta olevalla puulla tai isompi, niin silloin voidaan laittaa jo 5 ymppiä per puu. Ja mitä enemmän laitetaan ymppejä, sen enemmän se puu tuottaa satoja. Ja toinen rajaava tekijä, kun se puun koko on sitten se, että se puu pitää olla terve. Se voi olla känkkärä tai se voi olla monihaarainen tai muuta, mutta se ei saa olla sairastunut mihinkään muuhun sieneen. Eli jos näkee, että tässä koivussa on nyt jotain muunta sieltä kasvaa, jotain se on laho jo valmiiksi, niin siihen ei kannata sitä pakuria ympätä, koska se menee hukkaan siinä. Pakurisieni ei ole mikään vahva sieni tappelemaan muita sieniä vastaan, jolloin jos se puu on jo sairastunut muuhun sieneen, niin ne ympit menee hukkaan, koska se ei pysty sairastuttamaan sitä puuta. Pyritään laittamaan aina maksimimäärä niitä ymppejä per puu, jotta se puu sairastuu varmasti. Eli jos laitetaan oikein isoon elinvoimaisen puuhun 1-2 ymppiä vaan, niin voi olla, että se puu voittaa sen tappelun ja se ei sairastu ollenkaan siihen pakuriin. Mutta yli 5 ymppiä per puu ei laiteta, jotta se puu ei saa shokkireaktiota siinä, että se sairastuisi liian voimakkaasti ja kuolisi sitten sen takia. Ymppi, mistä jo puhuin, niin sehän on sellainen meillä noin 6 senttiä pitkä, 9 milliä halkasijaltaan oleva Ikean puutikun näköinen, tälle huonekalun tikun näköinen tikku, mihin on kasvatettu se pakurisieni sinne sisälle. Noin 6 kuukautta meillä labrassa kasvatetaan niitä sienikantoja sinne ympin sisälle. Ja meillä on käytössä noin 30 eri pakurikantaa. Eli meillä on maa jaettu lohkoihin, ja nyt jos puhutaan, että se viljelmä on vaikka Kouvolassa, niin sinne tulee Kouvolan kantaa, eikä sinne tule Inarin kantaa. Eli pyritään aina toimittamaan alueelle niin kuin sellaista kantaa, mikä sillä alueella kasvaa parhaiten ja on tottunut sille alueelle kasvamaan ja elämään, jolloin päästään siihen, että saadaan mahdollisimman hyvä se itävyys ja kasvavuus siellä. Eli alueelliset sienikannat meillä on, ja se ympin, eli sen tikun funktio, sen puutikun on se, että se on sen sienen ruokaa, eli sen sienen, mikä on kasvatettu sinne tikun sisälle. Puun kupeeseen kasvataan tai porataan akkuporakoneella reikä, mihin se sitten käsin työnnetään se tikku ja se suljetaan haavansuoja-aineella. Ja nyt kun se tikku, mikä sinne puun sisään laitetaan ja sen sisällä on se pakurisieni, niin ensimmäisenä se pakurisieni alkaa syömään sitä puutikkua ja samalla se sitten siitä pikkuhiljaa alkaa sairastuttaa ja leviämään siihen koivuun, mihin se on sitten porattu. Eli nyt jos on liian pieni se tikku sitten taas, niin sitten siltä loppuu ruoka kesken ja sitten riski siihen, että se puu ei sairastukaan siihen sieneen kasvaa. Eli meilläkin on testattu, kokeiltu monen kokoisia laisia tikkuja ja muuta, että millä se saadaan toimimaan parhaiten. Tosiaan 2-5 ymppiä laitetaan per puu ja oletettu tuotto on kaiken kaikkiaan nyt 2-3 satoa, niin se on noin kilo per puu. Eli jos laitetaan 5 ymppiä per puu, niin silloin me päästään tuohon noin 4-5 kilon tuottoon per puu, koska jos on kilo per ymppi ja 4 ymppiä 5 itään, niin silloin päästäisiin niin tuohon 4 kiloon per puu. Se tarvii sen 2-3 satoa, eli noin muutama vuosi menee siinä, 3, 4, 5 vuotta menee siihen, että se puu kunnolla sairastuu, ja sitten sieltä puhkeaa
meidän koetiloilla, niin se on ollut yleensä 5-6 kasvukaudella, niin se puhkeaa se kasvain sieltä läpi. Ja sitten kun noin 10 vuotta on mennyt, niin sitten ne kasvaimet on kasvanut tarpeeksi suuriksi, ja silloin se kerätään ensimmäisen kerran se sato sieltä pois. Ja nyt kun se sato kerätään pois, niin sitä puuta ei kaadeta mitenkään, vaan se napataan pelkästään se kasvain sieltä pois. Ja sitten kun mennään katsomaan noin 5 vuoden päästä uudestaan sitä samaa puuta, niin se on kasvattanut sen uudestaan samaan kohtaan, on kasvattanut uuden kasvaimen. Tämähän on ihan sama, jos te käytte nyt luonnossa nappaamassa jostain puusta sen kasvaimen pois, me ette katsoa 5 vuoden päästä uudestaan, niin siihen on kasvanut uusi tilalle. Eli se kasvattaa niin kauan kuin se puu pysyy hengissä, niin se kasvattaa aina uuden kasvaimen siihen samaan kohtaan. Eli sitä niin sanotusti lypsetään sitä puuta niin kauan kuin se niitä satoja antaa tulla. Ja nythän sitten kuinka monta satoa per puu saa, niin se riippuu siitä puusta. Eli mitä elinvoimaisempi, isompi puu on kyseessä, sen kauemmin menee siihen, että se sairastuu, mutta sitten se jaksaa kyllä sitten tuottaa niitä satoja sitten ajastaan enemmän, eli sillä tulee olemaan loppujen lopuksi sitten parempi satotuotto, mutta että siinä menee kauemmin aikaa. Jos on sitten pienempi ja vähän vähemmän elinvoimainen se puu, se sairastuu nopeammin, joka tarkoittaa, että ensimmäiset sadot saadaan nopeammin, mutta se ei välttämättä sitten kestä kuin sen 2 satoa se puu, ennen kuin se lahoaa sitten siinä kuntoon, että se ei enää seuraavaa satoa kestä. Pakurisienihän on lahottaja sieni, eli se puu lahoaa koko ajan siellä sitten pikkuhiljaa, ja sen takia niin jossain vaiheessa tulee se tilanne, että katsotaan, että nyt tämä puu on jo niin huonossa kunnossa, että nyt tämä ei seuraavaa satoa enää kestä, niin silloin sitten kaadetaan se puu pois sieltä, jolloin estetään se, että siellä ei tule tällaista tahatonta leviämistä sitten sen pakurin suhteen. Tämä pakuri ei voi tarttua edes viereiseen puuhun, saatikka sitten vaikka naapuritilan puuhun. Se on sellainen, mikä on monesti tullut kysymyksiä ja tulee, että minuahan ei haittaa, jos omassa metsässä se pakuri leviää tahattomastikin, mutta että jos naapuri metsänomistaja ei vaikka haluakaan lahottajaa sieltä sitten metsään, niin häntä voi sitten rauhoitella, että ei voi teoriassakaan levitä sinun metsään. Eli luonnossahan pakuri leviää niin, että kun se isäntäpuu kuolee, sen puun pinta aukeaa ja se muodostaa se puu siihen pinnalle itiöitä, mitkä tuuli pöläyttää eteenpäin. Ja jos siinä lähellä sattuu olemaan koivu, mikä on saanut jostain suista kipeää, eli sillä on se kuori auki, niin silloin ne itiöt tarraa siihen kiinni ja se sairastuttaa sen puun. Eli sen takia siinä on aika monta sattumaa tuossa noin, ja sen takia luonnossa se on aika harvinainen juttu, että pakuria on, koska se vaatii ensinnäkin sen, että se kuolee se isäntäpuu, plus että siinä lähellä pitäisi olla sellainen, missä olisi värskisti sitten pinta auki. Eli esimerkiksi sen takia sitä löytyy pakuria sellaisista paikoista, missä on pakkashalkamia, pihat, rannat sellaiset, missä on kolhittu puita tai on jotain laiduntanut kotieläimiä, mitkä on niitä puita kolhinnut kuoria auki, niin sen takia sellaisista paikoista sitä löytyy. Ja nyt tämä tahaton leviäminen me estetään sillä, että kun me otetaan se viimeinen sato siitä pois, niin silloin kun se kaadetaan se puu pois, niin se ei milloinkaan pääse muodostamaan niitä itiöitä, jolloin se ei voi levitä edes naapuripuihin siinä. Eli tällainen operaatio siinä vaatii muita operaatioita. Tämä pakurinviljely ei vaadikaan sen istutuksen jälkeen, kun ne sadon korjuut. Että siinä välillä ei tarvitse mitään muuta, mutta sitten kun se viljely lopetetaan, niin kyseiset puut kaadetaan pois. Ja nyt se kyseinen puu, sehän voidaan vielä hyödyntää. Se on lahoa sieltä alapäästä, mutta että siellä siitä saadaan vielä energiapuuta ja hyvääkin polttopuuta vielä sieltä niin kuin latvaosasta siitä puuta. Ja niin kuin tuossa videollakin joku ehkä huomasi, niin siinä vihjattiin vähän sitä, että me kehitetään myös koko ajan menetelmiä, että millä sitä lahopuuta voitaisiin hyödyntää. Ja me on kehitetty menetelmä muun muassa sellainen, että siitä voidaan tehdä biokerosiinia. Eli nyt jos teillä on iso pakuriviljelmä, niin silloin me mielellään tehdään siitä ostotarjous myös siitä lahopuusta sitten aikanaan sieltä. Että muutamaa puuta ei kannata lähteä roudaamaan, mutta sitten kun on tarpeeksi sitä lahopuuta, niin siellä on rahanarvoisia aineita myös siinä lahoosassa. Ja tosiaan se latvaosahan voi käyttää sitä polttopuksi, että arvoton se ei edelleenkään ole. Jos kustannuksia ajatellaan nyt vähän sen, että miten se sitten menisi, niin ehkä helpoin on ajatella sitä
metsänomistajan kannalta voisi sanoa vähän niin kuin kalleimman mukaan, eli tämän avaimet käteen paketin mukaan. Eli tämä oli se sohvalla makaus vaihtoehto, eli metsänomistajan ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Et osoittaa meille maan paikan, että tänne minä haluan sen pakuriviljelmän, me käydään sitten se sinne istuttamassa, siihen kuuluu matkakulut ja kaikki aineet, mitä tarvii, ja sitten myöskin sen valmistuvan sadon ostot sitten hintatakuulla. Niin siitä on ehkä helpoin se laskea se tuotto odottama. Eli nyt jos otetaan 1000 ymppiä, mikä ei vaadi käytännössä pinta-alaa juuri mitään. Ja jos otetaan esimerkkinä, että teillä on koivikko, harvennettu koivikko, niin siellä on noin 900 koivua hehtaarilla. Jos laitetaan 5 ymppiä per puu, niin sinnehän menee 4500 ymppiä hehtaarille. Eli niiltä osin, niin kuin sanoin, niin 1000 ymppiä saadaan todella pieneen alaan. Ne pellon reunat, ojan pientareet, tällaiset pystytään hyödyntämään jo sellaisella 1000 ympin viljelmälläkin hyvin äkkiä. Sellainen maksaa 3490, olette sitten missä päin Suomea tahansa, ja siinä kuuluu jo kaikki matkakulut ja kaikki mukaan. Ja 1000 ympillä, kun oli kilo per ymppi, mutta 4 ymppiä 5 itään, niin silloinhan siitä lyhyellä matematiikalla tulee 800 kiloa satoa, ja me ostetaan hintaan 40 kilo se pakuri, joka tarkoittaa, että se 3490 on muuttunutkin sitten 32 000 euroa. Ja niin tossakin on vielä, niin meillähän ei ole pakko myydä, jos saat jostain paremman hinnan kuin 40 euroa kilo, niin ei ole mitenkään teidän kädet sidottu siihen, voitte myydä sen, mutta että toi on tällä hetkellä, toi 40 kiloa on alan kovin hinta, mitä tällaiset tukkuostajat tai sitten sellaiset ympinvalmistajat, mitkä ostaa pakuria, niin ne tarjoaa vähän alle, tai jonkun verrankin alle sen, että noin 30 kiloa on siellä hinta. Mutta kaikessa asiassa on riskinsä, niin myös tässä. Ja tämä on matematiikkaa, eli noin se teoriassa menee. Käytäntöhän on sitten se, että jokainen puu on yksilö. Joku puu saattaa tuottaa kilo per ymppi, joku saattaa tuottaa 1,5 kiloa per ymppi, joku puu saattaa tuottaa 0,5 kiloa per ymppi, eli emme siitä takuuseen voida tehdä, että tasaisesti jokainen puu tuottaa just sen tästä tietyn verran siellä. Siellä voi iskeä trombi sinne metsään, sinne voi tulla lumituho ja puut katketa siellä, sinne voi tulla tulipalo, sinne metsäpalo, ehkä niin kuin realistisin tai yleisin riski varmastikin tuossa on se noi varkaudet. Eli silloin kun se sato on suht valmis kerättäväksi, niin sinne tuleekin joku toinen reppuselässä ja keräilee sen sadon sieltä pois ennen kuin työ kerkeätte sinne tai me keritään sinne paikan päälle. Eli sen takia tätä varkausriskiä pienentämään, niin oikeastaan useampikin juttu, millä sen pystyy pienentämään, on se, että miettii, mihin sen viljelmän tekee. Että se on joko silleen, että se on mahdollisimman, ei ole missään silmien alla silleen, että sinne näkisi jostain, että tuolla nyt pakuriviljelmä on ja paljon ihmisiä siinä liikkuu. Tai toisaalta, että se on sitten omien valvovien silmien alla, että huomaa kyllä heti, jos siellä kutsumattomia vieraita on. Sitten jos se on jossain vaikka metsäautotien lähellä, niin ei kannata ihan niihin tien laidan puihin sitä laittaa, tai ainakin laittaa sitten ne ympit, kun ne laitetaan aina kaikki samalle puolelle puuta, niin sitten kannattaa istuttaa ne just toiselle puolelle puuta, kuin se, missä ne ihmiset yleensä liikkuu, niin se ei niin paljon sieltä pistä sitten silmään. Myös yksi hyvä neuvo on ollut, että en ole suositellut, että lehtien palstoilla hirveästi on itse ainakaan karttakäsissä neuvomassa, että täällä minulla on pakuriviljelmä, sehän on kuin kutsu varkaille, koska se on aika nopeasti irrotettavissa se pakuri siitä punkkupeesta, niin se, ja nuo hinnat on sellaisia pakurille, että tuonne ihme on, jos ei kiinnosta varkaita. No, meillä on meidän asiakkaille on sitten räätälöity meidän yhteistyökumppani vakuutusyhtiön kanssa pakuriviljelyvakuutus, eli tällähän niitä riskejä pystytään sitten pienentämään, eli on kehitetty samanlainen vakuutus kuin esimerkiksi joulukuusiviljelmillä on, eli jos joku varastaa sinulta joulukuusen, niin saat korvauksen joulukuusesta, etkä pienestä kuusesta, niin sama juttu on sitten tässä pakuriviljelmän kohdallakin, eli tällaisia keinoja on tietysti niitä riskejä pienentää. Mutta, ja muutenkin nyt sitten niin kuin riskejä kaikessa asioissa on, niin
kasvukaudet on eri pituisia, kuinka kauan siinä sitten aikaa menee, se täytyy huomioida siinä, ja myös teidän täytyy huomioida siihen tuohon, että jos tuo 3490 muuttuu 38 000 euroksi, niin aina verrattuna se, että rahallakin on hintansa, että teillä sitoutuu siihen rahaa noin 10 vuodeksi, voi olla 80 vuodeksi, riippuu kuinka monta satoa sieltä sitten ottaa. Se ensimmäinen sato oli noin 10 vuoden päästä ja sitten seuraavat sadot noin 5 vuoden välein, koska siellä jää se sairastumisaika jää pois. Eli seuraavat sadot saadaan nopeammin kyllä. Mutta kumminkin siihen sitoutuu rahaa joksikun ajaksi ja sille täytyy laskea myös aina jonkunnäköinen korko. Et ei tuossa nyt voi sanoa, että teidän rahat kymmenkertaistuu, mutta kyllä tuossa nyt sen voi sanoa, kun meiltä on monesti kysytty sitä, että no mihin se nyt se pakuri sitten ja pakuriviljely, että mihin se pakuri oikein auttaa, niin me on sanottu ehkä nyt puolileikkisesti, mutta kumminkin, että metsänomistajalla niin köyhyyteen on ainakin niin kuin sellainen, mikä on ensimmäinen, mikä tulee mieleen, niin kyllä tuossa niin kuin kumminkin vaikka laskee kuinka niitä riskikertoimia, niin aika hyvään tuottoon pääsee joka tapauksessa. Sitten pakurista oikeastaan käytynä aika paljon, mutta vielä pakuriin liittyen tätäkin on kehitetty. Eli tätä viljelysmenetelmää on hurjasti jo sitä 2013 vuodesta, kun on valmistettu ne ymppikannat, mitä raharajaseikössä on käytetty, niin siitä ne kannat on muuttunut jo monin kerroin paremmin itäviksi ja kasvamiksi, eli on löydetty luonnosta tehokkaampia kantoja. Eli sillä on iso merkitys, kuinka hyvä se pakurikanta on, mikä sinne metsään istutetaan. Mutta nyt me tuodaan tälle tulevalle kesälle ihan kokonaan uusi ympäysmenetelmä, ja oikeastaan vähän pohjaa sille, että miksi me on kehitetty sitä ympäysmenetelmää. Niin kuin sanoin, että se alkuperäinen oli silloin, että jopa 5-6 vuodessa voisi ensimmäisiä satoja saada. Ja nyt kun sitten huomattiin, että ei kyllä siinä kauemmin menee. Tietysti ei pysty, kun ensimmäisenä maailmassa tehdään jotain, niin ei pysty mistään, kaikki on vaan päätelmiä, ei pysty mistään vertaamaan, että miten muualla on asia mennyt. Niin sen takia tämä on tutkijoiden olettamia ja pyritään aina totta kai seuraamaan, että miten tämä luonnossa menee. Mutta joka tapauksessa nyt se tämän hetken arvioin, että se on noin 10-12 vuotta, mitä siinä menee, että ne ensimmäiset sadot on kerättävissä. Ja mitkä asiat siihen sitten vaikuttaa, että miksi siinä kestää niin kauan, niin on tietysti se, että kuinka nopeasti se puu sairastuu, mutta sitten on myös se, kun jokainen puu on yksilö, että miten se puu reagoi siihen sairauteen. Ja nyt on huomattu se, että jotkut puut reagoi niin, että sieltä tulee melkein heti siitä ympin kohdasta alkaa kasvattamaan, tai ei heti, mutta että niin kuin sanotaan, että jo 3-4 vuoden päästä niin tulee alkaa kasvamaan se kasvain siitä kohtaa ulos. Toiset puut sitten taas pullistuu, repeilee, näkee, että siellä selkeästi menee se sairaus menee siellä eessä, mutta se puu kasvattaa johonkin muuhun kohtaan sitä kasvainta sitten ajastaan. Eli tälläkin hetkellä tutkimukset ja seuranta näyttää, että kyllä ne kaikki puut sitä pakuria jossain vaiheessa kasvattaa, mutta toiset puut kestää kauemmin aikaa ennen kuin se tulee puhkeaa läpi ja tulee se kasvain puun ulkopuolelle. Ja tätä on pyritty nyt kehittämään, että millä me saadaan toimimaan mahdollisimman moni puu niin kuin ne puut toimii, ne mitkä nopeimmiten sen kasvaimen siihen puun ulkopuolelle työntää. Ja nyt me tuodaan markkinoille tosiaan taas ensimmäisenä ja ainoana maailmassa niin kuin uusi menetelmä, mikä tuo ratkaisun tähän ongelmaan. Eli me luovutaan näistä ympeistä. Tulevalle kesälle saa ihan niin kuin näistä, mistä me puhuttiin nyt niistä Ikean puutikuista, niitä ympejä, niin niitä saa kyllä, ketkä haluaa sillä tehdä, niin onnistuu jatkossakin. Mutta meillä on siinä rinnalla toinen menetelmä, mikä on ihan täsmälleen saman hintainen menetelmä. Eli tämä ei ole yhtään kalliimpi menetelmä, tämä uusi menetelmä. Mutta tämä on tahnamainen tämä ymppi, eli vähän samanlainen voisi sanoa nyt sitten, kun on vaikka silikoonia, mitä ruiskutetaan nyt sitten sellaisesta ruiskusta tai tällaisesta puserustuubista niin tonne saumoihin, niin vähän samanlaista ainetta, ja tämä laitetaan puun pintaan. Se avataan se kuori kyllä, ja siihen tehdään sinne puun pintaan, sitten porataan matalia reikiä, minne sitten laitetaan tämä tahnamainen aine ja suljetaan sitten se puun kuori sen jälkeen. Ja
tällä menetelmällä saadaan nyt se itävyys vielä entistäkin nopeammaksi ja niin, että se lähtee tulemaan sitä puun pintaa myöten enemmänkin kuin että se menisi siellä puun ytimessä niin kauan. Eli toisin sanoen se pullistelu ja halkeama, mikä ei ole tietenkään paha asia, että nekin puut, mitkä pullistelee ja halkeilee jossain vaiheessa kyllä niin kuin sen kasvaimen kyllä kasvattaa. Mutta tässä saadaan se, että ne mahdollisimman moni puu tekee nopeammin sen kasvaimen siihen pintaan. Eli se tarkoittaa sitä, kun on parempi ja nopeampi itävyys, niin silloin ne tulee nopeammin ne sadot todennäköisesti suurempina sinne, joka tarkoittaa taas sitten metsänomistajalle että sitä, että se tuotto on parempi, koska sen saa sitten nopeammin sen tuotonkin sieltä, sitten pääsee myymään niitä ensimmäisiä satoja nopeammin. Ja tämä on nyt tosiaan niin kuin ihan samaan hintaan, niin kuin äsken tuo avaimet käteen paketti laskettiin siinä, että paljonko se 1000 maksaa, niin tällä uudella menetelmällä se maksaa ihan saman verran. Eli metsänomistaja saa nyt tulevana kesänä vaan valita, että kummalla menetelmällä haluaa, että me sitten ympätään se metsä. Eli jos kumminkin haluaa sen, että mikä on niin kuin, mitä on jo vuosia tehty, se ympäysmenetelmä, niin silläkin saadaan, tai sitten tämä uusi menetelmä, missä sitten todennäköisesti ne sadot saadaan vähän nopeammin sieltä, niin voidaan tehdä kummalla tahansa. Mutta tämä on sellainen ihan uutuusjuttu, mikä meillä tulee nyt sitten, tai on valmiina jo heti, kun istutukset vaan alkaa. Eli istutuskausihan menee niin, että se alkaa tuosta, kun mahlakausi on ohi ja siitä vielä noin viikko kaksi, että se koivu on kerinnyt pehmetä, jolloin se on helpompi käsitellä sieltä sitten, niin on aloitettu täällä etelässä touko-kesäkuun taitteessa yleensä istutuskausi ja se jatkuu sitten aina roudan tuloon saakka, eli marraskuulle saakka ollaan ympätty. Muuten ei ole väliä, onko se itävyyden kannalta, onko se keväällä ympätty vai syksyllä ympätty. Se, milloin pyritään välttämään ympäystä, on sitten ihan keskikesällä, jos sattuu sellainen pitkä hellejakso. Sienethän tykkää kosteasta, joten jos sattuu sellainen, että 30 paukuttaa pitkät kuivat helteet, niin silloin ne ei ole niin otollinen sitten se sienen itämiselle ja sienen viljelylle sitten se aika, niin sitä pyritään välttämään. Mutta muuten ei ole väliä, että voidaan istuttaa niin keväällä kuin syksylläkin sitten. On se mikä sienikanta sitten tahansa ja mikä näistä sienistä tahansa, mutta että pakuria niin touko-kesäkuun taitteesta sinne tosiaan marraskuuhun sitä voidaan tehdä. Sitten mennään lakkakääpään. Ja tosiaan nyt muistutus vielä tuosta, että varmasti jollekin ja pakuristakin kysyttävää vielä, niin tuossa lopussa voidaan keskustella sitten, tai voi heittää tuonne chattiin sitten kysymyksiä matkan varrellakin sitten, jos tulee siitä, mutta että palataan varmasti pakuriaiheeseenkin vielä sitten tuossa tämän esityksen päätteeksi. Lakkakääpä näkyy tuossa kuvassa, se ei ole niin, jos pakuri oli suht harvinainen Suomessa, niin lakkakääpä on sitten vielä jonkun verrankin harvinaisempi, eli tähän ei niin usein Suomen luonnossa törmää, mutta kyllä sitäkin täällä meillä kasvaa. Mutta maailmalla sitten taas, niin se on maailman yleisin lääkinnällinen sieni, eli paljon yleisempi ja isommat markkinat vielä kuin pakurille sitten. Lakkakääpä eroaa pakurista siitä, että se ei vaadi elävää puuta kasvaakseen. Eli silloin me voidaan hyödyntää kannot esimerkiksi. Se toimii kuusen, tervalepän, koivun kannossa. Ja sitten siihen käy myös vaikka tuulen kaadot esimerkiksi, mitä on jäänyt sinne metsään, niin pystytään hyödyntämään siitä. Se tarvii olla vaan maassa kiinni, että se saa kosteutta sitten, jos se on puurunkoonkin, tehdään se sinne. Mutta että kanto on se yleisin, missä sitä nyt käytetään. Ja maksimissaan se kanto pitäisi olla noin 3 vuotta vanhaa, että se olisi kaadettu silloin, ettei se ole sellainen lahokanto jo valmiiksi. Jos on lahokanto, niin sittenhän siinä ei riitä enää elinvoima siinä kannossa sit sille sienelle. Mut että, ja sitten, jos on kanto ja se on tällainen alle 3 vuotta vanha, niin sitten siinä ei saa olla tämä harmaa orvakkakäsittelyä tehty siihen. Eli silloinhan se on sairastutettu jo toiseen sieneen ja silloin tämä lakkakääpä häviää sen tappelun taas sille. Mielestäni tietysti ei myöskään urea käsitelty, mutta jos on urea käsitelty, niin silloin kun varataan ne ympit sinne vähän ympäysmenetelmällä, pystytään urea käsiteltyyn kantoon vielä laittamaan, mutta ne täytyy porata vaan vähän sinne syvemmälle sitten, että saadaan se menemään sitten sairastumaan se kanto sitten se on lakkakääpään.
Ja kuten muissakin sienissä, niin se sienet tykkää tässä kosteasta. Ja nyt kun me ollaan sitten lakkakäyvän suhteen, että se ei olekaan enää elävä puu, missä me ollaan, vaan me ollaan esimerkiksi kannossa, niin tässä on vielä tärkeämpi vähän, että se pitäisi olla kumminkin, että ei avohakkuuseen. Tai sitten, että mieluummin varjosa paikka ja kostea on aina parempi. Mutta jos on avohakkuu ja etelärinne, missä on vähän aluskasvillisuutta, niin sitten siinä aurinko porottaa, niin se todennäköisesti sillä ei riitä kosteus sit siinä kohtaa hirveän hyvään satotuottoon siinä kohtaa. Lakkakääpä eroaa pakurista siinä, että ne sadot tulee ensinnäkin noin puolet nopeammin ensimmäinen sato, ja sitten kun niitä satoja alkaa tulla, niin niitä tulee sitten joka vuosi. Eli tämä on sitten vähän enemmän työllistää siinä keräysvaiheessa, eli tämän, että jos nämä jää nyt sitten syksyllä keräämättä, niin sitten se sato on yhden vuoden sato on sitten piloilla sieltä, että se ei säily sitten talven ympäri. Eli tätä pitää käydä nyt keräämässä sitten joka vuosi. Lopputulema on sama kuin pakurilla, eli noin kilo per ymppi olisi olettamus, että sieltä sitten kaiken kaikkiaan siitä saadaan lypsettyä. Toki tässä on ihan sama juttu, että mitä isompi elinvoimaisempi kanto, niin se tuottaa enemmän kuin sitten taas pienempi ja heikompi kanto. Mutta tässä ihan samalla viistiin kannon koko vaikuttaa montako ymppiä laitetaan. Eli jos on sellainen 10 senttiä halkaisijaltaan oleva kanto, siihen laitetaan 2 ymppiä. Jos se on 15 senttinen niin, tai isompi, niin sinne voi laittaa jo 5 ymppiä. Tai jos on jotain siltä väliltä, niin sitten laitetaan 3 tai 4 ymppiä. Ja sitten se tuotto tulee myös sen mukaan sitten sieltä. Ja tosiaan tässä perinteisin ympäri, jos se ympätään, niin ne porataan ihan samalla lailla kuin nuo pakuriympitkin. Tässä ne laitetaan vaan vähän niin kuin tähdenmuotoisesti siihen kannon päälle ja taas suljetaan sillä haavansuoja-aineella. Tuossa pakurihommassa jäi sanomatta vielä se haavansuoja-aineen funktio, että miksi se haavansuoja-aine töpötetään siihen reikään. Niin ihan sama juttu siinä, kun tässä lakkakäyväympissä, niin sillä suojataan se, että kun me mennään poraamaan siihen puukupeeseen värskireikä, niin kun me suojataan haavansuoja-aineella, niin silloin siihen tuoreeseen reikään ei pääse sitten lentämään minkään muun sienen itiöitä tai muuta, että se ei sairastu mihinkään muuhun, että me saadaan varmasti sairastumaan se sitten tähän haluamamme sieneen, niin se on sen oikeastaan sen haavansuoja-aineen funktio. Lakkakäyvän suhteen sitten mä kerron kohta lisää tuosta meidän näistä ymppinesteistä näistä, mutta että se on yksi sieni sitten näistä, mikä pystytään ympäämään myös nestemäisesti sitten kannon pintaan. Mutta että tuosta nesteestä oikeastaan kohta lisää sitten siitä. Mutta tosiaan kertauksena lakkakääpä, eli ympit on ihan täsmälleen saman hintaisia kuin pakurisieni, niin tuotto on sama kuin pakurisienessä, mutta että tässä voidaan hyödyntää nyt sitten niitä kantoja, kun sitten taas pakurissa hyödynnetään eläviä puita, jolloin sitten saadaan, että jos esimerkiksi viljellään pakuria nyt sitten ensin siinä koivikossa, sitten kun kaadetaan ne pois, ne jäljellä olevat tai ne kaadettavat puut käytetään vielä energiapuuksi siinä kohtaa ja sitten kantoihin istutetaan lakkakääpää, niin silloin saadaan kyllä varmasti niin kuin kaikki hyötyä irti, mitä siitä koivikosta nyt esimerkiksi olisi silloin saatavissa. Sitten uusi uutuus, mikä meillä on tälle kesälle kanssa, eli motoympi. Tämä oikeastaan liittyy tuohon liuokseen, mikä äsken oli tuossa lakkakäyvässä, mistä nestemäinen ympäys. Niin oikeastaan ennen kuin motoympiin mennään syvemmälle, niin voin kertoa ensin tämän liuoksen toiminnan. Eli me on kehitetty nestemäinen ympäystapa, eli liuos, mikä voidaan esimerkiksi reppuruiskulla mennä sinne kannon pintaan ruiskuttamaan, ja se imeytyy siitä kannon pinnasta sinne juuristoon ja sairastuttaa sen kannon. Eli sama toimintaperiaate kuin käytännössä sillä ympillä on, mutta tässä se on nestemäisesti ja se imeytyy sinne kantoon. Eli nämä liuokset toimii näissä kannoissa, ei sitten tällaisessa elävässä puussa. Ja sitten tämä liuoksen voidaan ihan samalla viistiin laittaa kuin ne ympitkin, että maksimissaan 3 vuotta vanhaan kantoon ja ihan samat
oikeastaan, mutta liuoksessa ei voi olla sitten mitään muuta käsittelyä, eli siinä ei saa olla myöskään sitä ureakäsittelyä olla tehtynä. Eli se pitää olla käsittelemätön kanto sitten, mihin tuota liuosta laitetaan. Mutta että siinä oikeastaan liuos on helpompi, se on yhtä tehokas kuin tämä ympäämistapa tai näillä ympeillä tehtynä poraten, mutta että se on helpompi laittaa, koska voit se reppuruusku selässä kävellä siellä kannokossa ja ruiskutella niihin, niin se on nopeampaa ja helpompaa sitten se istuttaminen. Se on oikeastaan se etu siinä nyt siinä tuossa liuoksessa verrattuna tuohon perinteiseen ympäykseen. Ja nyt kun tämä liuos oli kehitetty, niin sitten siitä seuraava versio meillä oli tämä motoympi. Ja tämähän toimii nyt niin, että jos nyt tähän mennessäkin, että jos teillä on kesähakkuu ollut kesällä kaadettu puita, niin sehän on ihan lain mukaakin, teidän on täytynyt käsitellä se kanto sitten siinä hakkuun yhteydessä, niin joko harmaarvakkaliuoksella tai sitten urealiuoksella, joka estää sitten juurikäävän synnyn. Ja tämä on sellainen, mikä on tosiaan ollut lakimääräinen juttu, eli jokaisen se on täytynyt tähän mennessäkin tehdä, ja eihän se liuos ilmasta ole, mitä sinne tarvii mennä. Eli olette joutunut siitä maksamaan sitä liuoksesta tähän mennessä, mitä sinne kantoihin on tehty. Tavalla tai toisella, jos metsäyhtiöthän sanoo, että he maksaa sen, mutta että ilmaisia lounaita ei tunnetusti ole, eli kyllä se näkyy sitten siellä puun ostohinnassa, että joku sen on joutunut ostamaan sen liuoksen sinne. Ja sen liuoksen, joko se harmaarvakka tai ureakäsittely, sen funktio on tosiaan ollut pelkästään estää se juurikäävän synty. No nyt meillä on tässä liuos, mikä tekee sen saman asian, eli estää sen juurikäävän synnyn, mutta sitten se kasvattaakin siellä samalla sitten teille tällaisia arvosieniä, lääkinnällisiä sieniä. On se sitten lakkakääpä tai moni muu arvosieni, mitä se saadaan se kanto kasvattamaan. Eli toisin sanoen, kun te joka tapauksessa joudutte maksamaan sen liuoksen sinne, niin miksei sinne voisi laittaa sellaista liuosta, missä olisi jotain rahanarvoista hyötyäkin, ettei se vaan ole pelkästään jotain asiaa estävä se liuos. Eli se oli se toimintaperiaate, mitä tässä mietittiin, ja siltä pohjalta tähän tehtiin. Ja nykyharvestereissahan on jo olemassa valmiina laitteisto tähän, ja tämä meidän liuos on tehty toimimaan näissä nykyharvestereiden laitteistossa. Eli ei vaadi minkäännäköisiä niin kuin muutostöitä näihin harvestereihin. Ainut on, että sinne moton tankkiin nyt sitten laitetaankin vaan tätä meidän liuosta, eikä sitä harmaarvokkaa tai urealiuosta, mikä merkitys on vaan tappaa jotain. Ja tilanne on sellainen, että meillä on liuokset valmiit, testit on kaikki valmiit, että se toimii näissä motoissa ja muuta. Ainut mikä on kesken on se, että meillä on Tukesin testit vielä kesken, joka tarkoittaa sitä, että nykyään että se lainpykälä täyttyisi se, että tämä riittää ainoaksi käsittelyksi sinne kannolle, eli korvaa sen harmaa orvakka tai ureakäsittelyn, niin sillä pitää olla vielä Tukesin leimat, niin silloin se täyttää sen lakipykälän. Ja se on sitten tällainen useampivuotinen testirupea, mikä meillä on kyllä käytössä, jolloin nyt tällä hetkellä me ei vielä pystytä sitä niin kuin, vaikka me tiedetään, että se toimii, niin me ei vielä, se ei anna sitä leimaa, eli nyt vielä sitten kesähakkuissa niin tarvii tehdä sinne sitten niin kuin muutakin käsittelyä sitten niin, eli niihin tämä nyt ei vielä pelaa, mutta sitten niin kuin sille kauden ulkopuolelle nyt sitten, niin niissä tämä toimii, mutta sitten kun saadaan ne Tukesin leimat sinne, niin sitten tämä toimii niin kuin käytännössä ympäri vuosia ja just sitten korvaavana niihin kesähakkuisiin sitten näille nykyisille aineille. Ja tuossa vasemmalla puolella näette sen moton kouran tai sen kaatopään, niin siinähän se toimii niin, että siinä on se sahalaippaus, ja samalla kun se sahaa sen puun poikki, niin se ruiskuttaa siitä siihen kantoon sitten sen aineen. Eli nyt te kohta näette käytännössä, se alkaa se kohta liikkumaan, se siellä suhina käy, niin noin se tapahtuu. Ja kun se on tuon tehnyt, niin sitten kanto näyttää tuolta, eli toi vihreä aine, mikä näkyy siinä, niin se on ruiskutettu nyt sitten, se moto on ruiskuttanut sen sinne kantoon, ja tuolta se imeytyy sitten se
neste sinne kantoon sekä sitten sinne juuriin. Ja se on sillä samalla tehty, eli ei tarvitse nyt erikseen käydä käsin ympäämään. Et samalla kun kaadetaan puut, niin sinne ympätään jo arvosienet sitten sinne kantoon. Tai sitten toinen tapahan olisi se, että nyt tuossa kaadon jälkeen, niin nyt menisitte sitten sen reppuruiskun kanssa ja kävisi tekemässä tuon saman suihkutuksen siihen, niin sehän toimii myös niin, mutta että nyt sitten kun pyritään tekemään kaikki mahdollisimman helpoksi, niin se saadaan toimimaan nyt tuolla motolla sinne myöskin. Ja tosiaan meillä on nyt monta eri sieninversiota sitten, mitä sinne kaikkia tullaan tekemään, eli lakkakääpä on vain yksi monista, ja tämä on sellainen, millä me mennään sitten tuonne niin kuin maailmallekin, lähinnä ensimmäisenä Keski-Eurooppa on se, mihin me halutaan mennä sinne, ja siellä on sitten taas omanlaiset sienet, mitä he haluavat, että kasvattaa omissa kannoissa, niin sen takia me on tehty tuosta nyt niin, että sitä vaihdetaan vaan sienikantaa sinne aina, että mitä millekin markkina-alueelle sitten tarjotaan siellä. Sitten seuraava, niin kuin, miten tämä nyt voisi sanoa, eikö ostosteve sanotaan, että eikä tässä vielä kaikki, niin tryffeliymppi. Eli tämä on nyt kanssa tälle keväälle meillä myyntiin tuleva ihan taas uusi asia. Tryffeliähän viljellään maailmassa, eli se ei ole niin, että ei voi sanoa, että me ollaan keksitty tryffeliviljely, ei, sitä viljellään kyllä. Ei hirveästi Suomessa, mutta Suomessakin viljellään jo tryffeliä jonkun verran. Ja, mutta missä tämä meidän homma eroaa on oikeastaan siinä, että Suomessakin kun sitä viljellään, niin sitä viljellään niin, että voit ostaa puun taimia, mihin on jo kasvatettu se tryffeli. Eli kun istutat sen puun taimen, niin sitten kun se puu kasvaa isommaksi, niin sen juuret alkaa sitten tuottamaan sitä tryffeliä jossain vaiheessa. Ja tämä meidän menetelmä eroaa taas siinä, että me voidaan hyödyntää tässä nyt sitten jo niin kuin aikuisia puita, eli kuusi, koivu, mänty, tammi, pähkinä, pensas, niin tämä pystytään tekemään ja ympäämään jo isoihin puihin, joka tarkoittaa sitä, että ei tarvitse odottaa, että se taimi kasvaa puuksi, jolloin saadaan niin kuin huomattavasti nopeammin sadot, eli ensimmäiset tryffelisadot voidaan saada jo alle 5 vuodessa. No tryffelin kaikki varmaankin tietää, ainakin ravintolassa siitä, että jos sitä tilaa, niin lasku on aika iso, että sehän on todella kallista sitten. Sitten puhutaan ihan eri hintaluokasta vielä nyt sitten, kun pakurit ja lakkakäävät on. Eli siihen nähden, niin ei tarvitse olla isoja satoja, että pääsee jo niin sanotusti isoihin tuottoihin. Mutta tämä nyt toki on erilaistakin, eli ei ole niin helppoa tehdä isossa mittakaavassa, niin kuin pakurinviljely esimerkiksi on, että pistetään muutama hehtaari pakurinviljelylle, niin se sadonkorju on pakurissa tosi helppoa ja muuta, mutta tässä tryffeliviljelyssä sitten, niin se onkin vähän monimutkaisempaa. Maapohja pitäisi olla tällainen moreeni multamaa, eli ei saa olla savimaa eikä sitten taas pelkkä hiekkamaakaan, eli tämä on vähän ronkelimpi sitten siinä, mutta sitten taas toisaalta, kun tämä ei tarvitse montaa puuta, niin tätä nyt pystyy tekemään vaikka omassa pihassa, jos nyt melkein siitä tai pihapiirissä ainakin, ja tässä nyt sitten taas ne varkauden riski on aika pieni, koska tässä ei ole näkyvissä kasva mitään. Tryffelihän on sellainen, että sehän elää symbioosissa niiden juurien kanssa, eli se ei elä niissä juurissa niinkään kiinni, vaan se tulee puun juurien läheisyyteen. Eli tämä tryffeli itsessään antaa sille puulle hyviä aineita, ja puu antaa sitten taas juurien myötä takaisin hyviä aineita, ja siitä syntyy sitten tämä tryffeli, mikä sieltä kerätään. Ja sitä kun ei tiedä aina ihan sitä paikkaa, että mihin kohtaan se nyt sitten kasvaa, niin sitten se tekee sen haasteen. Ja tässä keräyksessä, niin siinähän tarvitaan apuvälineitä, että yleisimpiä nyt on tällainen niin kuin tryffelikoira, tietysti tryffelisikojakin on, mutta että Suomestakin löytyy harrastepiirejä kyllä niin kuin tryffelikoiraharrastajia, ja ne mielellään tulee kyllä auttamaan siinä sadonkorjuussa sitten. Eli käytännössä koira haistelee ja merkkaa sen kohdan, että tuossa kohtaa se on kaivappa tuosta, ja sitten lapiolla kun kaivaa, niin sieltä löytyy sitten se tryffeli kasvainalta. Eli tämä on sellaista omanlaista harrastelijaisuutta, vaatii tämä tryffelin kasvatus, mutta
joko ihan omaan herkutteluun tai sitten jos sitä niin kuin vähän enemmän tekee, että myytäväksi kanssa, niin kyllähän siinä äkkiä pääsee aika hyville sitten tuotoillekin. Mutta tämä vaatii tosiaan siinä alkuvaiheessa etenkin niin mielellään kastelua myöskin siinä, ja etelärinne olisi hyvä paikka esimerkiksi, että missä, minkälainen siihen käy, että on vähän ronkelimpi siitä paikasta, mutta sitten taas toisaalta tämä meidän ymppi on sellainen, että se menestyy, se korvaa kyllä aika monia juttuja siellä, että ei tarvitse välttämättä olla nyt niin tarkka sen kastelun ja maan pH-suhteen ja näiden niin kuin normi tryffeliviljelyssä on, että tämä on sellainen vähän niin kuin joka miehen tryffeliymppi, että tämä saa kotikonsteinkin sitten ja aloittelijakin kyllä onnistumaan paljon paremmin. Niin. Mutta tämä on sellainen tosi mielenkiintoinen, varmasti isoja viljelmiä nyt ei niinkään hirveästi siitä tule, mutta että lähinnä niin kuin tällaisen, että jokainen voisi kasvatella ainakin sinne omaan herkkupöytään niitä plus sitten jonkun verran myyntiinkin, niin uskoisin, että ihan mielenkiintoinen uutuus on tämäkin. Ja tosiaan nyt tälle keväälle, kevät-kesälle tulee jo myyntiin sitten meidän tryffeliympit myös. Siinä äkkiseltään pika niin kuin leikkaus, mitä kaikkea arvosienien suhteen tällä hetkellä on markkinoilla, mitä me ollaan tehty, mitä tullaan tekemään tässä lähiaikoina, mitä on tulossa. Ja paljon varmasti tämä kehittyy niin nopeasti, että ja koko ajan kehitetään uutta juttua, että paljon vielä lisää tuleekin. Mutta tämä on sellainen, toivon mukaan tämä avasi vähän silmiä siitä, että jotka ei asiaa ole vielä, niin kuin, jotka on vielä sillä linjalla, että se ainut, mitä metsästä ajatellaan, on se, että kummalle sitä myydään, UPM:lle vai Stora Ensolle sitä puuta sieltä, niin sieltä voisi miettiä nyt sitten vähän muutakin tuottoa sieltä metsästä ja muuta mahdollisuuksia. Ja tämä ei missään nimessä poista sitä, että edelleen niille UPM:lle ja Stora Ensolle tulee ihan yhtä paljon sieltä metsästä sitä myytävää, koska tämähän ei, tässä rinnallahan siellä pystyt kasvattamaan sitä metsää ihan normaalisti. Eli jos otetaan esimerkiksi pakuri, niin sä pystyt siinä ensiharvennuksen yhteydessä, niin laitatkin niihin harvennettaviin koivuihin sen pakurin, annat sen olla siellä, kasvatat siitä, kun pakuriviljelmä on ohi, kaadat ne pois, ne harvennettavat puut sieltä, jolloin sinne jää ihan terve täyskoivikko siitä. Eli hyödynnät ne tosi vähän arvoiset ensiharvennuskoivut siinä, tai sitten ne sellaiset alueet tosiaan, mitä et pysty siinä metsän niin kuin kasvatuksessa niin hyvin hyödyntämään, mihin et kunnolla motolla pääse, että on se rääseikkö tai rinne tai just ne ojanpientareet, tällaiset kaikki, niin tämä ei ole sieltä pois. Toisaalta pystyt, vaikka laittaisit kaikkiin koivuihin menemään pakuria, niin siellä allahan voi kasvaa esimerkiksi jo kuusikko, ja tuossa parinkymmenen vuoden aikana niin sinne kerkeää kasvaa hyvä kuusikko sinne alle, sitten kaadat ne ylispuut, missä olet kasvattanut pakuria pois sieltä, niin sulla onkin valmis hyvä kuusikko jo kasvamassa siellä. Eli se metsä ei missään vaiheessa käy tyhjää, vaan se pystyt tekemään siellä niin sanotusti montaa asiaa samaan aikaan. Sitten jos otetaan se lakkakääpä tai nämä muut kannoissa kasvavat, niin siinähän hyödynnetään niitä kantoja sen jälkeen, kun olet myynyt ne puut sinne metsäyhtiölle. Eli tosiaan sieltä metsästä pystyy ottamaan paljon enemmän irti kuin mitä nykyään otetaan irti, kun katsoo vähän niin kuin avarammin silmin sitä, mitä kaikkea siellä voisi tällä hetkellä tehdä. Että se oli oikeastaan tämän esityksen niin kuin pääjuttu, että avaisi niitä silmiä, että onko se mun metsä nyt, niin kuin, onko se täysin hyödynnetty tällä hetkellä, että vai voisiko sinne jotain tehdä vielä lisää, miten sieltä voisi saada enemmän tuottoa, poistamatta niitä tuottoja, mitä sieltä nyt jo automaattisesti on tulossa. Mutta nyt oikeastaan olisi aika niille kysymyksille, eli joko chattiin tai sitten muuten, jos avataan mikkejä ja muuta, niin avataan keskustelu. Tässä kumminkin se tunti vartti meni, että heilahti. Pysyttiin aika hyvin aikataulussakin tähän mennessä, niin nyt tässä on vaikka koko ilta aikaa vastailla. Minulla ei ainakaan ole mihinkään kiirus. Ensimmäinen kysymys tuli heti chattiin, että koskeeko kääpiä yleisesti samat säädökset keruussa kuin pakurissa? Muita kääpiä yleisesti? Joo, eli mikään näistä niin kuin käävistä ei kuulu
tämän jokamiesoikeuden piiriin. Eli aina tarvitaan näissä sitten niin, niin metsänomistajan lupa. Ja sitten jos haluaa niitä kerätä, niin sitten jos valtion metsiähän saa näitä keruulupia, sitten ne on niin kuin sellaisia isompia alueita, mihin sitten sitä saa. Mutta että mitä, pitkään nämä käävät ei kuulu niin kuin jokamiesoikeuden piiriin. Varmasti niin kuin noin väärinkäytöksiä on. Pakuri vaatii vähän isompia työkaluja, että no se, sekin lähtee kyllä tietysti ihan taltta vasarasysteemillä, mutta se vaatii vähän sellaista, mutta että kyllähän varmasti, jos ajatellaan esimerkiksi tuota lakkakääpää, niin, niin se nyt lähtee ihan käsipelin nappaamalla irti siitä, että varmasti väärinkäytöksiä tulee, tulee jatkossakin, koska se tietoisuus ei ole niin hyvä ihmisillä, että saako näitä ottaa vai ei, niin harva niitä kyllä kyselee, mutta että lain mukaan noin. Löytyykö nettisivuilta lisätietoa lakkakäyvästä tai tryffelistä? Lakkakäyvästä löytyy vähän sen. Tryffelistä ei vielä, jo meidän markkinointia on kyllä jo on ohjeistanut, että ihan pikapuoliin sinne tulee näistä. Eli me on odotettu sitä, että me saadaan tämän, esimerkiksi tryffelin suhteen niin myyntipakkaukset valmiiksi, eli mikä se pakkauskoko on. Silloin me saadaan sille hintakin tietysti, kun tiedetään, että kuinka paljon on yhdessä pakkauksessa aina ja se sitten, että mitä määriä aina yhdellä pakkauksella saa tehtyä. Mutta että meillä näillä näkymin tulee kahta eri pakkauskokoa tuossa tryffelissä. Eli toinen on sellainen, millä yhden kaksi puuta saat ja toinen on niin kuin sitten muutaman puun isompi paketti. Jos jotain hinta-arvioita pitäisi sanoa, niin välillä varmasti 50-100 euroa on maksaa yksi pakkaus tryffeliä, millä pystyy niin kuin sitten muutaman puun laittamaan tai ympäämään. Mutta että niin kuin sanoin, että kilohinnat on tryffelissä sellaiset, että yhdenkin kasvaimen, jos sieltä löytää sitten, niin sillä on kustannukset katettu jo moneksi vuodeksi. Kuinka tryffeliymppi laitetaan puuhun? Joo, tryffeliymppi, se ei laiteta puuhun, vaan se laitetaan noin 2-3 metrin päähän puusta maahan. Eli puun niin kuin juuristoon. Se ottaa, eli joku pari metriä siitä puun viereen, kaivetaan ihan lapiolla reikä maahan. Meillä tulee ohjeet ja ohjeisaineet, mitä sinne laitetaan ensin sinne kuopan pohjalle. Sitten laitetaan tätä meidän ymppiainesta ja sitten laitetaan taas, meillä on siellä ainetta, mitä laitetaan siihen päälle. Ja sen jälkeen laitetaan siihen maata päälle. Ja sitten sen jälkeen siihen kohtaan, mihin se on istutettu, niin se on se alue, mitä sitten pitäisi siinä alkuvaiheessa vähän kastellakin. Eli se... Siinä tehdään tällaista niin kuin maahanistutushommaa, että sitä ei porata mihinkään. Ja sitten kun se on siellä maan sisässä, niin ne puun juurethan kasvaa koko ajan, niin se imee niitä puun juuria puoleensa ja puu löytää sen ympin sitten sieltä maasta ja sitten se alkaa se heidän symbioosi siinä sitten ja lopputulema on, että sitten ne juuret alkaa tuottamaan sitä tryffeliä. Sitten jos joku haluaa, heittäkää kättä sitten, vaikka siellä on se ylhäällä se käsijuttu, jos haluaa mikrofonia auki ja haluaa esittää suullisesti, niin sekin onnistuu, jos ei halua kirjoittaa tuota chatteja. No mä voisin ottaa puheenvuoron Pihla Kivistä tässä. Mä palaisin tuohon käyvän keruuseen. Siinä varmaan tarkoitettiin sitä, että tämä kysyjä, että kun kääpä on luonnonvarainen sieni, jotka kuuluu jokamiehen oikeuden piiriin, eli niitähän, kun kääpää saa irrotettua puusta vahingoittamatta, niin sitä saa kerätä, mutta pakuria ei saa kerätä, koska se on tämmöinen kasvain, joka vahingoittaa sitten puuta. Mutta joku viisaampi voi muakin sitten kouluttaa tämmöisissä, kun se on viljelty, niin miten, en usko, että silloin se on vapaasti kerättävissä, mutta pitäisikö se jotenkin laittaa joku lappu siihen, että tämä on nyt viljelty, että älä kerää. Että mä en,
mä en niin kuin sitten tiedä siitä, mutta... Siinä on hyvät ja huonot puolensa sillä lapulla, että toinen on se, että sit satunnan ohikulkija rupeaa etsimään, jolla on huonot aikeet, että ahaa, täällähän on, ja sehän voi olla kutsu niin kuin näille siinä, että edelleen niin kuin ehkä paras suoja sille on se, että miettii sen paikan niin, missä olisi mahdollisimman vähän sellaista että liikennettä, että mihin muut sitten niin kuin sattumaltakaan niin kuin tulisi, tai sitten se olisi niin hyvin niin kuin omien silmien alla jossain sellaisessa paikkaa, että pystyisi valvomaan sen alueen. Joo. Sitten mä voisin kysyä... Tahattoman varkauden riski on olemassa ja se on iso. Joo. Sitten mä voisin kysyä tällaista, kun tällainen alan kehittäjänä ja kerääjiä kouluttajana niin kuin kiinnostaa, että mitäs jos kerääjälle tulee ostajalta kyselyä, että hei, että voisiko sinut ostaa jotain tämmöisiä arvosieniä, niin onko sulla ajatusta, että mistä se kerääjän kannattaisi alkaa kysellä keruupaikkoja, vai riittääkö nämä määrät kerättäväksi asti ollenkaan, että niin kuin onko se, tiedätkö sä, onko jotain niin kuin... No kyllä, siis kyllä Suomesta pystytään keräämään metsästä, niin varmaan sellainen 20-30 000 kiloa, joskus siellä aika helpostikin niin kuin vuodessa. Et enemmänkin. Ja sitten tietysti se, että mistä ensimmäisenä kyselisin silloin, niin on nämä valtion maat. On niin kuin ensimmäisiä, missä olisi niin kuin isoja alueita, mutta se kun ei vaurioita kumminkaan sitä puuta, kun se napautetaan se pakuri siitä irti siitä puukupeesta, niin aika moni metsänomistaja kyllä antaa varmasti yksityinenkin luvan, kun vähän selittää vaan, että mikä juttu se on ja muuta, niin uskoisin, että antaa siihen luvan sitten. Mutta että nyt tällä hetkellä me ostetaan sitä pakuria, niin sehän on kaikki tällä hetkellä vielä. Meidän viljelijöiltä ostetaan, mutta se on heidän luonnosta keräävää, eli vielä menee se 3-4 vuotta ennen kuin heidänkin sadot on valmiit, niin tällä hetkellä niin aika moni heistä on ottanut luvat sitten tuonne valtionmaille ja käy keräämässä sieltä sitä sitten. Joo, eli jos kerääjä ottaa taas niinku yhteyttä metsänomistajaan, meillä on metsänomistajia täällä paikalla varmaan, niin niinku keruu mielessä, niin minkä äsken sanoit, että sen voisi siitä vaan napauttaa irti, mutta et voisiko se metsänomistaja, tulisiko sulle mieleen niin kuin jotain korvausmäärää esim. Näissä muissa keruutuotteissa, kerkkää kun kerätään, niin maksetaan niin kuin litra- tai kilohinnalta joku pieni korvaus siitä, niin voisiko joku metsänomistaja ilmoittaa, että tänne saa tulla kerää, mutta maksakaa joku X määrä. Siis sehän on keskinäinen sopimus sitten aina siitä, että en ole kuullut mitään vakiintunutta käytäntöä. Voisi hyvinkin olla ainakin, niin varmaan tälle hyvin tapoihin kuuluisi tarjota sille metsänomistajalle jotain, että pistetään vaikka niin sanotusta saaliista joku osa vaikka metsänomistajalle, että se saa tämän ja tämän osan siitä, mitä me saadaan myytyä, ja minä saan sitten tämän osan. Että tosi harva metsänomistaja itse niitä sieltä hyödyntää, että ne jää sinne, että se olisi kumminkin sitten tuloa myös sille metsänomistajalle jotain, jossa saisi sitten vaikka jonkun X prosentin siitä, mitä on saatu sitten myytyä siitä summasta. Esimerkiksi, tämä nyt on ihan mun heitto vaan, mutta että aika iso osa metsänomistajista tähän mennessä on sanonut, jos on tuttu se kerääjä, että sen kun käyt katsomassa siellä, että en mie niitä hyödynnä kumminkaan, mutta että ja tietenkin, jos sitä enemmän olisi siellä, niin ehkä siitä olisi hyvä sille metsänomistajallekin jotain korvaukseksi sitten tarjota. Joo, sitten täällä oli tullut kysymyksiä taas tänne lisää. Eli voiko tryffeliympin laittaa kuka tahansa metsänomistaja, jos haluaa kaupallista toimintaa? Ja paljonko ympi maksaa? Joo, eli omalle maalle metsänomistaja. Ja se tuossahan nyt... Ei tarvitse tryffeliympin suhteen, niin jos asuu vähän niin kuin maaseudulla tai muuta, niin siellä omassa puutarhassa saattaa olla jo sen verran puita, että pystyy hyödyntämään, että ei tarvitse olla oikein metsääkään tuossa tryffelin viljelyssä, että se onnistuu sitten jo ihan muutamalla puullakin, mutta että ei vaadi minkäännäköisiä lupia eikä mitään, niin kuin ei myöskään vaadi pakuri, lakkakääpä ja nääkään, että omaan metsään saa, omalle maalle saa laittaa. Ja tosiaan se tryffeliympi, näillä tässä kohtaa niin arvio oli riippuen pakkauskoosta, mutta ehkä kahta pakkauskokoa tulee
tosiaan luokkaa 50-100 euroa tulee se yhden ymppipakkauksen hinta, ja yhdellä ymppipakkauksella varmasti saa sen joku 3-4 puuta ympättyä. Ja sitten oli kysymys tuolla, että mikä on noin 300 sopimusviljelijän tuotantovalikoima, eli keskittyvätkö vain yhteen lajiin kautta laatuun vai kaikkiin kolmeen? No, meillä on hyvin moninainen joukko näitä meidän sopimusviljelijöitä. Noissa 300 sopimusviljelijöissä, jos ensin otetaan se, valtaosa on pakuriviljelijöitä, mutta nyt viimeisen 2-3 vuoden aikana niin lakkakäyvän viljelijöiden määrä on kasvanut kanssa. Ja nyt sanotaan, että nyt ne on varmaan nyt niin kuin uusia viljelijöitä, mitä tulee, niin ne on suunnilleen 1:1. Ja aika moni on nyt tässä, että ottanut niin, että ottaa sekä pakuria että lakkakääpää, eli on, niin kuin viljelee molempia. Mutta enemmän on totta kai pakuriviljelijöitä. Ja sitten minkä kokoisia viljelmiä heillä on, niin on niitä 200 ympin viljelijöitä, ja sitten on sellaisia, joilla on kymmeniä tuhansia ymppejä. Että, ja siltä väliltä, mutta varmaan sellainen keskiarvo on ollut noin 1000 ymppiä per viljelijä. On ollut sellainen niin kuin keskimääräisen kokoinen viljelmä. Mutta sitten jos jotkut tekee sitä niin kuin vähän niin kuin harrastehommana ja että kokeillaan toimiiko tai ja muuten, ja jotkut on lähtenyt heti suoraan sitten vähän niin kuin sijoittamaan isommalti sinne. Ja se mikä on nyt niin kuin tässä pari viime vuoden aikana tullut kanssa, että niin kuin on ihan tällaisia sijoittajia on lähtenyt siihen toimintaan. Eli nyt tälläkin hetkellä niin me etsitään koko ajan metsätiloja, mitä olisi tällaisia koivualtaisia, mitkä olisi hyviä pakuriviljelyyn. Niin meillä olisi sijoittajia, jotka haluaisi ostaa, kun heillä ei ole metsää, koivumetsää tai minkäänlaista metsää, mutta ne on huomannut sen, että tässähän on hyvä, suht varma kumminkin tuottolähde ja hyvä tuottoprosentti, ja sitten he on tehnyt jo vuosia sitä vaikka osake- tai asuntosijoittamista, mistä ei oikeastaan hyödy mikään muu kuin se pankkitili, mutta sitten jos sijoittaa metsään ja näihin metsätuotteisiin, niin siinä kumminkin sitten tulee omistukseen se metsätila, mihin voisit vaikka mennä perheen kanssa sinne omaan metsään ja tehdä siellä, touhuta siellä. Että se on vähän konkreettisempaa kuin se ehkä se asunto-osakeyhtiö, mikä on jolla se on vuokralla, siellä on vuokralla, niin eihän sitä pysty itse hyödyntämään muuta kuin ottamaan tuloja siitä. Niin se on sellainen, mikä on huomattu, että tällaiset sijoittajat on lähtenyt nyt sitten enemmän liikenteeseen, mutta heille meidän täytyy nyt sitä aina etsiä niin kuin metsätiloja ensin, että he pääsevät sitä tekemään. Ja sitten kysymys oli, voiko myös puun sisässä kasvanutta pakuria käyttää vai pelkästään puun pintaan syntynyttä? Esimerkiksi jos kaataa pihapuun, jossa on pakuria. Ainoastaan sitä puun pintaan syntynyttä, eli puun ulkopuolelta. Eli ei ruveta kaalimaan sieltä sisäpuolelta sitä. Se on enemmän sitä lahopuuta ja sitä sellaista itse puuainesta. Että ainoastaan se osa lyödään irti, mikä on sen puun pinnan ulkopuolella, ja se napautetaan irti. Ja nyt sitten, kun jos se luonnosta kaataa, tai siis ottaa sen pakurin, niin siinä, sekä sitten totta kai pakurin viljelyssäkin, niin on ensiarvoisen tärkeää, että heti kun se on irrotettu se pakuri siitä puusta, niin se pitää palastella pieniksi paloiksi ja kuivata hyvin. Se homehtuu todella helposti, ja sitten kun se on homeessa, niin se on pilalla, eli sillä pystyy sitten pilaamaan sen, eli ei missään nimessä mihinkään muovipussiin, ja jätä vaan, että irrottaa sen ja jättää johonkin tai kaataa sen puun ja antaa olla sen siinä, vaan irrottaa sen siitä elävästä puusta kupeesta irti, saman tien palastelu, kuivaus. Kotikonstein se kuivaus onnistuu vaikka uunin pankolla tai pieniksi sokeripalan kokoisiksi palasiksi palastelee ja pistää tuonne uunipellille, pelti uuniin noin 50-55 astetta lämpötilaksi ja pikkasen se uunin luukun yläreuna auki yön yli, kun antaa olla siellä, niin sitten ne on kuivia. Sitten kun se on palasteltu ja kuivattu, niin kun ne on jossain hyvin hengittävässä paikassa pois auringon alalta kuivassa paikassa, niin sittenhän ne säilyy vaikka vuosia sen jälkeen. Sitten ei ole mihinkään kiire, mutta se ei kannata ahnehtia, kun sitä pakuria kerää. Et sitä niin paljon kerää kerralla aina, että sen kerkeää hyvin palastella ja kuivata heti, niin sitten ei me pilalle ne sadot sieltä. Sitten oli metsän anominen luomuksi aiheuttaa automaattisesti vapaasti saatavan tiedon luomun
keruualueista, eikö? Eli kuka tahansa saa kerätä alueelta luomutuotteena luonnonantimia. Puussa kasvavat arvosienet eivät tässä tapauksessa ole jokamiehen oikeudella kerättäviä, mutta kannoissa olevat kuuluvat jokamiehen oikeuksiin. Joo, no siis tässä kohtaa tosiaan nämä kantosienet, ja niitä kun on monia muitakin kuin tuo lakkakääpä, niin se on näin, että siinä nyt on vähän niin kuin tulkinnanvarainen, miten sitä tulkitaan. Et pakuri on ihan selkeä, että se ei, on se sitten niin kuin luomua vai ei, ja on se viljeltyä vai ei, niin se ei koskaan kuulu tuonne jokamiesoikeuden piiriin. Mutta sitten nämä kannossa kasvavat sienet, niin se onkin sitten... Tästä täytyy sanoa, että mie en osaa ainakaan sanoa ihan aukotonta niin kuin totuutta, mikä se nyt siinä on, minkä saa vai minkä ei. Sen takia sanoisin, että vaan niin kuin, että se paikka, missä se viljelmä on, niin kannattaa olla sellainen, että missä ei hirveästi ihmisiä liiku. Että ei tarvitse ruveta kinaamaan siinä tulkinnasta, onko se kerättävissä vai ei. Sitten oli, että onko mitään keinoa, millä luomumetsä voisi korvamerkitä pois jokamiehen oikeuden piiristä ja tai ennen kaikkea estää sijainnin ilmoitusta julkisesti? Hyvä kysymys. Tämä on sellainen, mikä täytyy selvittää. Tuosta en osaa äkkiseltä sanoa, että onko siellä mitään niin kuin täppäkohtaa missään kohtaa, missä pystyisi sanoa sen, että sitä ei... Niin kuin... Joo, tämä on toinen kysymys, mihin nyt täytyy sanoa, että heti suoraan en osaa sanoa niin kuin aukotonta vastausta siihen. Mutta tuossakin kohtaa tosiaan niin kuin sen luomumetsän, niin tonkin vuoksi niin en laittaisi sitä luomulle ennen kuin sitten just vähän ennen sadon korjuuta, mutta toki sieltähän tulee sitten niitä seuraavia satoja sitten, että ei sekään niin kuin kokonaan sitä auta tuossa kohtaa. Sitten sieltä on tulossa ainakin kysymystä vielä näyttäisi olevan. Jossain metsäni koivusta on mielestäni pakuria. Uskaltaako sellaista maistella? No se on, niin kuin voisi melkein sanoa, että se on satavarmasti pakuria, jos se on tuollainen röpelöhiilimäinen se pinta. Musta röpelöhiilimäinen. Jos siellä on niin kuin siellä seassa siellä, niin kuin siinä kasvaimessa on niin kuin puunkuorta ja sellaista niin kuin tasasta aluetta ja muita värejä ja muita, niin silloin se ei ole pakuria. Että sen pakurin kyllä helposti erottaa siitä, että se on ihan hiilimäisen mustaa ja sellaista röpelöä koko ajan. Siinä ei ole mitään tasaisia kohtia. Ja sitten kun sen napauttaa siitä puusta irti, niin se on tosiaan sisältä sitten sellaista ruskeata korkkimaista, niin kyllä sitä silloin uskaltaa kyllä. Ja miten mie sen itse maistelisin, olisi ainakin mikä on se yleisin tapa, eli kun olet kuivannut, palastellut sen sellaiseksi sokeripalan kokoisiksi ja kuivannut, niin kuin äsken neuvoin, niin sitten sen jälkeen pari sokeripalan kokosta laitat palaa kattilaan, kiehautat sitä niin kauan, että se vesi värjäytyy ruskeaksi sellaiseksi teemäiseksi, ja sitten ne suodatat ne palat sieltä pois, niin se juomahan on valmista sitten kuumana, tai sitten voit laittaa se ja juoda kylmänäkin, se säilyy monta päivää se juoma sitten sieltä. Ja sitten niitä samoja palasia, mitkä olet kerran keittänyt, niin sitten voit käyttää niin monta kertaa aina uudestaan keitellä niitä, kun niistä lähtee sitä väriä sieltä. Eli ne on tosi riittosa. Eli yhdellä tuollaisella pakurin palasella, mitä löydät metsästä puukupeesta, niin sillä pärjää tosi kauan aikaa. Sitten tuli, itse unohdin pakuriteetä pullossa jääkaappiin kuukausiksi, eikä homehtunut. No tässä on itse asiassa mulla on hyvä,
esimerkki kanssa. Mun keittiön hyllyssä on tälläkin hetkellä niin sellaisessa lasikarahvissa, missä on korkki tavallaan lasikorkki päällä, mutta kumminkin lasikarahvi, mihin tehtiin pakuriteetä silloin, kun näitä hommia kehiteltiin ja uutteita tehtiin ja muuta. Ja se on 2014, siinä on päivämäärä edelleen siinä kupeessa, ja 2014, eli se on 9 vuotta nyt ollut siinä, ja edelleenkään ei pisaraakaan hometta ole siinä. Että se on niin kuin, siitä huomaa sen, että kuinka hauria se antioksidanttipitoisuus siinä on, että en ole enää nyt niin kuin maistellut vähän aikaa sitä, että maistuuko se miltään, ja onko, mutta 9 vuotta se on nyt ollut minulla siinä, ja ei ole hometta edelleenkään siinä. Ja mulla oli se ei ollut jääkaapissa, se on edelleenkin niin kuin ihan lämpöisessä keittiön niin kuin hyllyllä se pullo siinä. Ja noista vielä vuokassa sitten tosiaan noin meidän nettisivun osoitteet, mutta sitten tuo sähköpostiosoite tai sitten tuo puhelinnumero on suoraan mulle, eli just niistä, jos haluaa lisätietoa niistä tryffeliympeistä tai näistä, mitä meidän nettisivuilta ei löydy, niin voi olla suoraan minuun, tai tuo sähköpostikin tulee suoraan mulle, niin voi olla, niin vielä toimitan kyllä tietoa sitten lisää niistä, että jos me on laiska meidän markkinointi, että ne ei saa nettisivuille tuotuista, niin nopeammin saa varmaan minun kautta sen sitten. Sitten tuli uusi, eli jos käy moka ja pakurikköyttä ehtii hieman homehtua, mutta silti sen kuivaa, siitäkö ei pidä tehdä teetä. Joo, ei sellaisena, että jos on käynyt nyt sitten niin, että se on vetänyt homeeseen se pakuri, niin se on yleensä homehtu ensimmäisenä siitä pinnasta, niin se on käyttökelpoista sieltä sisältä vielä, mutta se pitäisi saada pois se homeinen pinta, eli sitten käytännössä ihan vaan puukkoja käsin pitää vuolla sitten niin kuin tarpeeksi paljon niin kuin joka puolelta siitä pois. Ei se home ei mene sinne pakurin kovin helposti heti sinne pakurin sisälle, mutta kyllähän siinä hommaa on ja se on tosi kovaa se vielä se pakurin sellainen korkkimaista, että ei se kiva hommaa ole sitä sitten puukon kanssa vuoleskella, mutta sillä nyt pystyy pelastamaan sitä vähän sen vielä, että vuoleskelee ne homeisen pinnan reippaasti sitten paljon sitä pintaa pois sieltä, että siellä sisällä oleva pakuri on vielä ihan hyvää, mutta sitten pitää huolen nyt siitä, että sen kuivaa nyt sitten hyvin, ettei se taas mene uudestaan homeeseen. Sitten tuli vielä, että tämä on enemmän nyt niin kuin hostipuolelle tämä kysymys tuli. Eli tästäkö saa erikseen anomalla tallenteen? Joo, kyllä. Tästä tulee hankkeen. Eikä tarvitse erikseen sanoa, eli tulee kaikille ilmoittautuneille. Tulee tämä Janne-materiaali sekä sitten tulee tallenne ja palautekyselyn kanssa tulee kaikille. Melkein 2 tuntia jo meni, että hyvin me saatiin aika hujahtamaan. No kyllä. Joo, aivan mahtavaa. Oliko sulla Anna vielä se mun lopetus? Joo, mä voin laittaa ton. Tosi iso kiitos Jannelle. Mä annan täällä tämmöiset
yksinäiset aplodit. Kiitos teille. Tämä oli mukava alkuilta. Ihan todella, todella kyllä informatiivinen ja hyvä paketti. Ainakin itse opin paljon. Ja tosiaan kannattaa käydä tuolla. Mä laitan tuonne chattiin ton linkin. Ei se varmaan toimikaan ihan noin. Laitatko sä Anna tuonne chattiin tuon meidän tapahtumalinkin tai tuon Metsäkeskuksen tapahtumasivut, niin sieltä mennä katselemaan kaikenlaista, mitä Metsäkeskuksella olisi tarjota muuta koulutuksia ja tapahtumia. Ja meillä on hankkeella myös suuren kysynnän vuoksi ollaan päätetty pitää tämmöinen pihkavebinaari tuossa kesäkuun alussa 8.6. niin tässä pieni mainostus siitä ja tosiaan siitä sitten kuulette vielä myöhemmin. Olikos kellään vielä jotain loppukaneettia tai tyhjentävää sanottavaa vai ollaanko me kaikki ihan jo valmiita mennä tekemään jotain teetä? Joo, no niin, Anna laittokin tonne. No niin, ei muuta kuin mun puolesta. Siellä on Annelta vielä taitaa, joo. Ah, no niin. Vielä yksi kysymys. Voitko tryffelit löytää muuten kuin koiralla? No, tryffeli sika on, niin kuin, se on se toinen, mikä sitten, eli haistelemalla, niin se ei anna minkäännäköistä merkkiä niin kuin maan pinnalle. Ja sitten kun puun juuristo on niin laaja, missä se voi olla se alue, että joo, voisi löytää ihan kaivamalla, mutta siihen pitäisi myllätä niin kuin ihan koko niin kuin alue, että se olisi ihan hirveä työ, ja sitten sillä voi tehdä jo hallaa sitten taas sille kasvulle, koska niitähän nyt ilmestyy sitten niitä tryffeleitä sinne joka vuosi, niin jos se ihan kokonaan myllää sen ympäristön, niin se ei tee hyvää sitten sille kasvulle. Eli käytännössä se vaatii tarkkaa nenää, ja sitä ei oikein meiltä itseltä löydy, niin kuin se koira ja sika on ne yleisimmät, mitä siinä käytetään, mutta minä en tiedä, onko Suomessa, en ole törmännyt, onko tryffelisikoja täällä, mutta tryffelikoiria on Suomessa kyllä, ja siihen on tällainen oma harrastajaporukka sitten, ja he on mielellään kuulemma tulossa sitten niin kuin auttamaan kyllä viljelijöitä sitten siinä, että ne saa reenattua sitten niitä koiriaan siinä samalla, niin noi tarkkanenäisiä löytäjiä, kyllä apujoukkoja on heti tulossa, kun vaan viljelijät kättää ylös nostaa. Kyllä. Vielä meillä on vähän aikaa, jos tässä näin virisi vielä joku kysymys, mutta jaa, no niin, Juvalta löytyisi tryffelipossu. No niin. Joo, no mutta ei kai siinä mun puolesta suuri kiitos ja hankkeen puolesta ja kiitos kaikille osallistujille. Toivottavasti tässä oli teille uutta oppia ja ehkä innostuittekin aiheesta.